Joo, mä just tsiikasin tota aika kovaa tuuttausta. Me sille puolelle. Joo, siis ne vähän yllätti ne vlogit, kun mä aloitin ne koronan vuoksi. Niin. Ja sit yhtäkkiä mä saan niistä palautetta, että voit sä lopettaa niiden haastattelujen tekemisen. Niin. Et jotkut katsoo vaan pelkästään niitä. Joo, joo. Mutta se on ollut tosi kiva, ja se on itselle semmoista niinku harjoittelua myös tätä duunia varten, että mitä paremmin mä opin niissä olemaan silleen rennosti kameraa edessä, niin sitä paremmin mä teen tätä työtä myös. Jep. Mut niitä on tehty jo 26. Ja tämä jakso on varmaan se jakso, tai sitten eilinen oli jo, että näitä on katsottu 10 vuotta yötä päivää YouTubessa näitä kamoja. Se tuntuu musta ihan crazyltä. Se tuntuu ihan crazyltä. Se on hullu. Laitetaan joku 20 senttiä naamasta. Ollaanko me ready? Me ollaan ready. Noniin. Moi Siim. Terve Karl. Tervetuloa. Kiitos. Ihan alkuun mitä sitten katsojille mun luukki. Sä jaet viime viikolla Instassa joku kuvan, se oli ehkä niinku NBA draftista. Ja sit siinä oli vähän silleen, että miksi lätkäjätkille ei ole yhtä hyvä meno. Kyllä, ja sä vastasit siihen hyvin. Sitten mä vastasin siihen, että mitä vittua, että jääkiekkoilijan draftiluukki on paras luukki, mitä on. Että siihen kuuluu pelipaita, kauluspaita, kravatti ja akne. Mulle ei ole sitä aknea kovin pahasti. Mut sit mä olin silleen, että okei, että jos sä tuut vieraaksi, niin mä laitan draftiluukin. Sit se oli silleen, miten ensi maanantai. Jep, mä syntyin saman tien. Tässä on. Eikö tää aika hyvä? Siis toi on upea. Tuo on vielä Islandersin paita yksi makeimmista mun mielestä. Niin on. Oilers ja Islanders on ollut mulle hienoimmat. Parhaat värit. Kyllä. Toi on makea. Hieno luukki, kiitos. Tuo arvostan tosi paljon. Ja sitten, mä vähän tutkiskelin asiaa, niin mikään muu urheilulaji ei ole keksinyt pukea niiden urheiluvaatteita juhlavaatteiden päälle. Tuo on muuten ihan fakta. Ei jenki, futisjengi, korisjätkät, futisjätkät, ne pitää paitaa vieressä, kun ne sainaa. Kyllä. Niille ei ole pokkaa pukea sitä siihen päälle. Puvun päälle. Onko sulla ollut ikinä tätä luukkiä? Ei ole, ei ole. Ei ole ikinä varattu NHL. Ei ole. Eikä ole missään, että se ei ole tajunnut myöskään pukeutua mihinkään seuran vaikka pikkujouluihin tai mitään tollasti. Kyllä sun pitää vielä. Ehdottomasti. Joo, nyt kun on lopettanut, niin ei ole mitään väliä enää myöskään. Sä lopetit elokuussa. Ei, mä lopetin maaliskuussa. Okei, mutta sä kerroit siitä. Joo, elokuussa mä kerroin siitä, joo. Loppuksi teillä koronan vuoksi kausi? Kausi loppui jo koronan vuoksi, jäi playoffit kesken ja sit mä olin jo tietoisesti kyllä tiesin, että mä lopetan nyt. Milloin sä tiesit, että sä lopetat? Ennen viime kautta jo. Eli toisessa kesänä? Joo. Silloin mä tiesin jo, mä olin niinku päättänyt, että tää on viikakausi, mä vähän nautin tästä ja sit se on siis tehdä jotain muuta. Kumpi on ollut vaikeampi sun elämässä henkisesti, pitkäaikaisimman tyttöystävän kanssa ero vai lätkäuran lopettaminen? Varmaan siis vaikeampi on ollut se pitkäaikaisen tyttöystävän kanssa eroaminen kuin lätkäuran lopettaminen. Okei. Okay. Joo. Entä sen niin kuin, mä en ole enää jääkiekon pelaaja. Vitsi, se oli helpotus, hei. Haa, nice. Se oli silleen, että vihdoinkin. Ja kuinka nuoresta sä oot ollut silleen jääkiekon pelaaja? No mä aloitin 10-vuotiaana, mutta silloin vaan pelattiin tavallaan niin, intohimosta. Ehkä, ehkä 20-vuotiaana tuli semmoinen, että mä oon niin kuin jääkiekkoilija ja sitten sulla on se identiteetti ja tavallaan niin kuin on luotu ja sitten sun pitää vähän niin kuin olla siinä muotissa. Ja, että, ja mähän joka vuosi tahdoin lopettaa siis. Joka vuosi? Joka vuosi. Onko tämä se syy sun tuohon jäähytilastoihin? Varmaan yksi keskeisimmistä. Varmasti yksi keskeisimmistä. Pelaaminen vitutti niin paljon. Sitten piti alkaa heille. Kaukolla laidat soimaan. Ei vaan, olihan se siis ihanaakin ja tietenkin intohimo ja niin kuin pitkään sai tehdä ja kaikkea niin kuin kiitollisuus. Varsinkin niitä ystäviä kohtaan, ketä sieltä on saanut ja näin, mutta niin kuin sanoin, niin ei, mä en niin kuin identiteettiikin siitä saanut onneksi, mutta sitten välillä härrystiin, että piti olla tietyssä muotissa. Ehkä tosi paljon kärsitti sillä lailla. Mutta kun lopetin, oli vitsi vapautunut fiilis ja kevyt olo. Mä toivottavasti tuun tekemään sen kanssa jakson myös tässä niin kuin tämän vuoden, tai siis tulevan vuoden aikana, mutta mä tutustuin toissa vuonna ja ystävystyin vähän Topi Jaakolan kanssa. Joo. Ja sitten mä hengasin Topin kanssa. Ja sitten Topi sanoi, että sen silleen vaan kivireki koko elämän on ollut se, että se on joutunut 16-vuotiaasta asti selittää jokaiselle, jonka se tapaa, että mä en ole niin kuin muut jääkiekkoilijat. Joo, ymmärrän täysin. Että se jääkiekkoilijan niin kuin se muotti on aika saatanan tiukka. Jos mä mietin omasta, sä olit 88. Joo. Mä oon niin kuin, mä oon 6 vuotta sua vanhempi, mutta me ollaan suunnilleen samaan aikaan menty silleen, niin kuin samannäköisessä maailmassa menty yläasteet ja alaasteet läpi ja niin edelleen.
Niin kyllä se lätkäjätkä on niin kuin aina ollut oma eläimensä siinä niin kuin koulumaailmassa ja tolleen. Ja mä tulin pikkukaupungista Torniosta Pohjois-Suomesta, niin sitten se niin kuin, Jenkeissähän on ollut toi jock-kulttuuri vielä niin kuin vähän isommin, että siellä on niin kuin sporttijätkät, jotka on niin kuin kaikkia muita vastaan, mutta kyllä lätkäjätkät on Suomessa aina kantanut semmoista tietynlaista viittaa mukanaan. No ihan varmasti on, ja toivotaan, että ei ehkä niin paljon edelleen mun mielestä ehkä jengi nykyään. Tuntuu, että nuoret lätkäjätkät on silleen, että ihan sama mitä ollaan, että ei olla enää ehkä niin lätkäjätkiä sillä, että kyllähän se siihen aikaan oli sitä, ja totta kai se olisi, tai onkin Suomen suosittu urheilulaji tällä hetkellä, mutta tuleeko olemaan kauhean pitkään, en ole ihan varma siitä. Niin. Noin muutkin lajit tosi hienosti tulee tuolta, ja katsoo jalkapalloa ja tälleen, niin makea meininki pöhinä on sielläkin, että mutta siis totta kai mä ymmärrän Topia tuossa asiassa hyvinkin, että se niinku on tietynlainen taakka, että sit kun on itse vaikka mennyt jo musapiireihin tai mihin ikinä, niin jengi on silleen, että sä oot se lätkäjätkä, vai sä oot silleen, että no joo, että en mäkään tavallaan ikinä oo sanonut kenestäkään muusta, että sä oot se musatyyppi tai sä oot se toimittaja tai sä oot näyttelijä, että mitä väliä sillä mikä on, mutta totta kai se on stereotyyppinen lätkäpelaaja, on semmoinen, että vähän nuuska huulee ja tiedät se, istuu tai seisoo siinä baaritiskillä lonkkalukossa ja tiedät, se huutelee. Joo, ja silleen sitten niinku pelkästään se, että lehdet keksii tehdä jutun aina, kun jollain jääkiekkojäbällä nähdään kirja. Joo. Et vittu, että se lukee kirjoja, että erilainen jääkiekkoilija. Kyllä. Että aika herkäs. On. Ja no, varmaan se osittain tulee sieltä jostain kasari 70-luvulta, kun tavallaan on tehty itsestään niinku typeriä jollain tasolla, ja sitten kun se on niin kiinnostava ala, niin sitten ne seuraa niitä tyhmempiä tyyppejä, koska niistä tulee isoimmat lööpit. Niin. Mitkä sulle oli siinä, niin kuin, jos sä sanot, että jääkiekkoilun lopettaminen, tai se, että sä et ollut enää jääkiekkoilija, oli sulle helpotus, niin se ei kuulostanut pelkästään siltä, että se olisi niin kuin aamulenkeistä, että se oli niin kuin muutenkin siihen liittyä asioita, joista sulle oli niin kuin helpottavaa päästä irti. Joo, ehkä just siihen niin kuin tavallaan muotissa oleminen ja sitten jollain tasolla, niin kuin, että sulla on sovittu aina ne treenit ja sitten pelit ja pelisysteemit ja sitten se niin kuin tietynlainen luovuus ja vapaus niin kuin ehkä sillain on kuitenkin siinä joukkueurheilussa, niin sun on suoritettava sitä, mitä sulle annetaan. Niin käsikirjoitettu niin, elämä. Kyllä. Ja toki se sitten, tai kyllä mä urheilla tykkään edelleen ja urheilenkin ja näin, että ei se mihinkään tule poistua, niin kuin sanoit, että ei harmittanut lähteä aamulenkille, eikä vieläkään harmita, että se, sen puolesta olisi kyllä voinut pelata, mutta se kaikki bisnes, mitä siinä on, ja se politiikka ja kaikki tommoinen, niin aikansa kutakin, ja nyt oli mulle semmoinen hetki, että niinku, nyt on hyvä hetki, että mä vielä tykkään ja rakastan tätä lajia, ja voin vielä toimia sen parissa, että mä en haluaisi mennä niinku 5 vuoteen, että se nähdäkään jää hallia. Vaan mulla on hyvä fiilis, mä tykkään käydä pelaamaan vieläkin, käyn 2-3 kertaa viikossa pelaamassa, että tiedätkö, mun ei tarvitse tästä keksiä jotain, että nyt alan tekemään triatlonia tai alan maratonariksi. Että mä oon pelannut koko elämäni ja haluan edelleen pelaa, ja mulle se on hyvä liikuntamuoto. Sitten jätkät onkin välillä, että miksi sä vieläkin pelaa, että sähän lopetit. Mä oon silleen, no niin, mutta ei mun tarvitse keksiä tästä jotain uutta lajia, että mä tykkään tästä lajista silti. Mutta ehkä se on hyvä niinku muistutus tai todistus sulle itselle, että niinku ympäristölle, että kyllä mä itse koen, että olisi ihanaa, että mitä tahansa ja millä tahansa tasolla jengi urheilee, ne tekisi sitä myös siksi, että ne dikkaa siitä. Että, niin kuin, että se ei olisi pelkästään sitä, että kun urheiluura loppuu, niin sitten fuck, että jes, mun ei tarvi enää koskea siihen asiaan lainkaan. Se ei oikein kenenkään etu. Ei missään nimessä. Se varmaan sitten voi miettiä, että monta vuotta sitä on tehnyt pakonomaisesti sitten niin. Jo aikaisemmin. Tai mitä ikinä elämässä tekeekään. Niin. Ja sitten välillä, kun näkee semmoisia niin kuin tiedätkö, niin kuin hyviä sunnuntaikiekkoilijoita, tyyppejä, joilla on niin kuin vahva atletisismi ja niin kuin hyvä kroppa, ne tekee jotain muuta duunia, niillä on niin kuin toimiva kroppa siellä, niillä on aina ollut hyvä pelisilmä, ja sitten ne niin kuin vaan dikkaa jääkiekosta vitusti. Niin tuntuu, että niiden harrastusmäärät on melkein ammattilaisten joukko, että ne käy 4-5 jäätä viikossa ja koputtelee mailaa johonkin, että onko mitään jäitä viikonloppuna. Niin kuin, että on nähnyt sellaisia tyyppejä, että niin kuin aikuiset ihmiset dikkaa välillä ihan tosi tosi paljon tehdä tollaisia asioita. Niin sitten jos se yhdistyy siihen, että sitä saa tehdä duunikseen, niin se on niinku, se tekee hassuja flippejä siihen, että niinku, mikä merkitys sillä korvauksella sitten loppujen lopuksi. Tai siis, että ihmiset näkee melkein yhtä paljon vaivaa sen niinku asian eteen, tai tekee sitä yhtä paljon, vaikka ne ei saa siitä yhtään liksaa. Niin.
Mutta se on sitä intohimolla tekemistä mun mielestä, ellei sitten mene pakottamiseksi. Et se on niin. Aika, missä se raja kulkee, niin kun, se pitää itse tietää varmasti täällä. Et monesti ihan sanotaan, että urheilu tai jääkiekkoilija, niin siinä vaiheessa muuttuu niin kun tylsäksi, kun saat eka palka. Tai siinä vaiheessa niin. Muuttuu työksi. Niin niin. Se on niin kun, hauskasti sanottu, mutta jotain kai totuuden siementäkin siinä on. Minkä ikäisenä suunnilleen hiffasit, tai niin kun sä, kyllä se nyt varmaan hiffaa aina, mutta et sä silleen totesit tai tajusit sen, että okei, että tämä, että mä oon jääkiekkoilija, joka kertoo mulle, mitä mä teen joka päivä, niin tämä ei tule nyt kestää ikuisesti. Tai niin kuin, että tämän jälkeen on joku toinen elämä vielä. Joo, no kyllä mä ton tiesin se saman tien, vaikka kun ekan siis liigasopimuksen sain, niin kyllä mä tiesin, että tämä ei tule kestää ikuisesti, että en mä niin kuin missään vaiheessa rakentanut semmoisia pilvilinnoja itselleen, että tässä vaan pelataan ja koskaan ei tule mitään. Mutta missä vaiheessa aloit tietoisesti miettimään, mitä mä haluan tehdä sen jälkeen? Kyllä mä koitin sitä miettiä ihan joka niin lukioiässä silloin, okay. Että kun mä pelasin. Kyllä mä sitten niin koitin sillä että enkä mä vieläkään siis tiedä, mitä mä täysin tahdon tehdä silloin, tai nytten. Että, eikä mun mielestä pidäkään, että tässä kaikki on mahdollista, varsinkin täällä Suomessa, niin herra Jumala, tämä on upea paikka, sä voit tehdä mitä sä haluat. Ja pystyt opiskella, miksi sä haluat, aika helposti. Niin kyllä mä oon aina tiennyt, että tämän jälkeen pitää alkaa tekemään myöskin oikeita töitä, mitä ei ole olemassa. Sitten nyt sä oot, oliko tämä sulle asia, jota sä tiesit jo etukäteen, että sä saattaisit mennä tänne suuntaan, mutta yksi, kaksi yllättäen nyt uran lopettamisen jälkeen sä oot mennyt niin kuin toimittajuuden ja sisällön tekemisiin, että sä teet sitä liikakierrosjuttua ja sitten teillä on toi oma podcast-hommeli, niin oliko tällainen niin kuin joku tarinankerronta tai toimittajuus tai joku tällainen, onko tämä ollut sulla mielessä? Kyllä se on ollut mun mielessä, mä oon kiinnostunut aina tarinat ja sitten tavallaan ottaa selvää tarinoista ja sitten jotenkin uudella kulmalla ehkä toteuttaa niitä ihmisten kuultaviksi tai nähtäviksi, koska on itse tavallaan ollut aika paljon toimittajien kanssa tekemisissä ja nähnyt, miten asioita tehdään ja miten ehkä omasta mielestä mä haluaisin tehdä ehkä toisella tavalla jonkun asia. Niin olen mä sillä lailla ollut kiinnostunut siitä ja mediasta ylipäätänsä. Mä olin tuossa 2013, mä olin Sanomatalolla pari viikkoa niin työharjoittelussa uran aikana jo ja silloinhan mulla oli niin ura. Mä olin nuori vielä, tai parhaassa iässä ja pelit kulki parhaiten mitä voi, ja sit siitäkin oli niinku yllät jengi, että miksi ihmeessä, miksi ei. Toi on kyllä kova kela niin mennä työharjoitteluun tolleen semi-aikuisiällä jo niin. Niin tutustumaan asioihin. Mutta mä menin sinne ihan sillä kelalla, että mä haluan tietää, että mitä nämä ihmiset ajattelee, mitä nämä isot talot haluaa niin sisällöltään niin ostaa, ja miksi ne ostaa jotain juttuja, ja miten ylipäätänsä tämä media niin toimii. Ja nyt mä oon sitten niin ollut maaliskuusta saakka tuolla Laisala-opistossa opiskelmassa ihan toimittajaksi. Et musta pitäisi nyt tulla kohta sitten tämmöinen urheilutoimittaja, mutta mikä on myös jännä, että itse on ollut sillä toisella puolella pelannut ammatikseen ja ollut tekemisissä niitä toimittajan kanssa, niin sitten nyt jotenkin on nähnyt, että se on ihan tervettä, että sinne tulee joku, joka on oikeasti urheilukki siellä, että mulla on niinku kuitenkin jotain näkemystä, mitä se pääs liikkuu ja mikä se oikeasti on se työmäärä, mitä siellä tehdään. Siellä kentällä, eikä siellä, mä tuun vaan niin kuin toimittajana, että ei vitsi, parempi niin. Peli. Nyt mistä se johtuu ja kaikki tommonen, että mua kiinnostaa avata sitä niin kuin enemmän. Noita rajan ylittämisiä ei ole ihan hirveästi. Ville Nieminen on toiminut jonkun verran silleen, mutta se on ollut niin kuin kommentaattori. Joo, se on ollut, mutta siis ei varmaan semmoista, ketä olisi toimittajaksi niin kuin valmistunut. Niin, tolleen, ei selvä. Ei varmaan kauhean. Ootko sä jaksanut käydä siellä Laajasalossa, ootko ollut ahkera koululainen? No oon mä ollut sillä lailla, mitä on mä kuitenkin aloitin maaliskuussa saman tien, kun mun ura loppu, niin mä oon sit mä kävin tossa nyt viime kuukauden, mä en oo ehtinyt käymään, kun me ollaan sit tehty noita duunihommiakin, ja se on kuitenkin maksaa se koulu, ja mä voin sit käydä keväällä vielä sitä, kun tavallaan, että mä saan nyt tehtyä töitäkin tässä jo alalla ja näin, niin sit en oo kyllä niin hyvin, mitä olisin halunnut, mutta kaikkea voi tehdä, mulla on aikaa rajallisesti, mä haluan vetää itteni piippuun, ja tietysti, että kuitenkin pitää vähän priorisoida asioita. Ja junnuille, joita siis tämän ohjelman kuuntelijoissa on, joita mä tiedän, että tällaiset asiat, niin mäkin voin kyllä sitä Laajasalo-opistoa suositella varauksella. Mä oon käynyt jonkun verran opettaa siellä. Okay. Siellä on niin kuin, mä kävin viime vuonna just pitään jostain niin kuin puheohjelmien tekemisistä ja haastattelusta ja haastattelemisista sellaisesta, ja siellä nyt mä kävin tänään alkusyksystä joidenkin niin kuin siellä olevien opiskelijoiden podcastissa vieraan. Mulla on vaan tullut sellainen viba, että siellä on niin kuin hyvä energia, että jengille annetaan, tai niille löytyy niin kuin tilaa purkaa ja tutkia omia juttuja siellä. No samaa mieltä, ja toki se sitten
et ei sieltä niinku kädestä pitää niinku ohjata, että sinun pitää itse olla aktiivinen ja vähän itse hahmottaa, että mitä sä oikeasti haluaisit ja mitä sä haluat siltä. Hmm. Sua varmasti autetaan tosi paljon, jos sä vaan itse oot aktiivinen, niin kuin elämässä ylipäätänsä, että ei kukaan täältä sohvalta tee ilman, jos sä teet tätä ohjelmaa, niin tätä ohjelmaa ei tuu. Niin, ja se niin kuin tollaiseen toimittajan duuniin tai tollaiseen meininkiin, niin mä kyllä ehkä sanoisin, että se on aika tärkeäkin ominaisuus, että pystyy vähän itse keksimään niitä koloja ja muuta, että, niin kuin, että se laajaisella vaikuttaa just siltä, että se luo sen mahdollisuuden, mutta se ei tuo niin kuin kaikkia valmiiksi, että sun pitää olla aktiivinen siinä itse. Just näin. Mutta sitten te aloitte sun friendin kanssa tekemään, mikä sen nimi on, kenen kanssa aloitte tekemään nyt tuota jargonia? Joo, Ipe. Ipe, ja joo. Se on sun vanha pelikaveri. Joo, me ollaan pelattu yhdessä aikoinaan. Ja tää on niin kuin ollut aina sellainen, tai niin kuin mä oon jonkun verran katsonut sitä, mulla on tullut semmoinen fiilis, että siinä vähän niin kuin silleen, haetaan sotatarinoita tai tietyllä tavalla, että otetaan niin kuin silleen tuttuja kundeja sohvalle, että no niin, kerros nyt jotain storya vuosilta, tyyppinen lähestyminen. Tyyppinen. Kyllähän siinä on paljon tehty taustatyötä ja tavallaan soitetaan niin kuin niiden ystäville. Ja toki se rekry on sitten ollut sillä, että on tuntee monia niistä hyvinkin ja näin, että sikäli on niin kuin pitkästä urasta hyötyykin. Että muistelee vanhoja hyviä storeja, kello oli parhaimpia, kuka voisi olla hyvä kertoa niistä. Aika simppeli konsepti ja silleen, että osaa vaan kysyä oikeat jutut ja tekee taustatyöt, niin siitähän se hyvä juttu tarina lähtee. Onko sulla jotain, niin kuin, nyt sä oot jäänyt niin kuin jääkiekon liepeille pyörimään, onko sulla jotain, mihin sä haluat jollakin tavalla osallistua tai nyrjäyttää tai vähän tönejä sitä niin kuin jääkiekokulttuuria? Onko siinä jotain sellaista, mistä sä näet sun mielestä, että sen olisi niin kuin että sä näet sille jotenkin kehityksen ja kasvamisen paikkaa? No ehkä just se, että tavallaan, että miten luodaan niitä tarinoita, ja eikä semmoista niinku pelon kautta ohjaamista, ehkä johtamiseen ja tommoseen, mutta mun mielestä se on muuttunut, että siellä on hyviä uusia valmentajia, ketkä tavallaan on, rikkoo sitä, että se ei ole enää semmoista niinku macho kautta ja pelon kautta johtamista ja tommoista, että ehkä siihen mä niinku itse kun näki semmoista kaiken näköistä johtamistyylejä siellä, niin se on siisti nähdä, että nyt ne on niinku murtumassa myös ne, että ei mulla sillä lailla tule mitään yhtä tiettyä, mitä haluaisi. Et se on makea laji ja mun mielestä siinä niinku pääsääntöisesti on hyviä ihmisiä sen lajin ympärillä, mikä on tota hienoa. Et ehkä vielä jotain tiettyä osaamista sinne talouspuolelle niinku olisi parempi saada kuin ne vanhat peliäijät. Niin aivan. Että tota, ehkä se voi olla semmoinen, mikä voisi toimia siihen niinku seuroille, mutta mutta jo toi, mitä sanoit tuosta niinku valmentamiskulttuurista, niin se on kyllä hurja läppä. Mä just eilen tai toissapäivänä, mitähän mä katoin. Mutta mä rupesin vaan kelaa sitä, että niin joo, että aivan totta, että meillä on tällaisia työpaikkoja kuin urheilujoukkueet, joissa silleen aikuisille ihmisille, joku aikuinen ihminen saattaa silleen huutaa täysille ja haukkuu. Silleen niin kutsuu kusipäiksi ja niin silleen pilkkanimille ja kaikkea, niin silleen dissata aikuisia ihmisiä. Ja sitten se on niin kaikille ok, että tämä on tämä kulttuuri, miten tämä hommaa pelataan. Joo, siis. Siis se tuntuu tosi urjalta. Se on käsittämätöntä. Ja sit sä oot itse siis silleen, just aikuisena ihmisenä, oot silleen, että mitä, että se voi oikein siinä niinku tavallaan tehdä mitään. Niin, se on vähän niin kuin armeijasäännöt tietyllä niin tavalla. Tietyllä tavalla. Sit sä mietit itseksi, että joo, että jos toi huutas mulle tolleen kadun, niin tilanne olisi toinen. Mut nyt kun me ollaan tässä, niin kun, se on kuitenkin sun pomo. Ja silleen, että se on jollain tavalla hyväksyttävää, mutta mua ei ole kyllä ikin niinku nimitelty ja näin, että kyllä mä oon, niinku, mä oon aina asettunut omat rajani myöskin sille niinku valmentajalle. Että sit jos mennään jonkun rajan yli, niin sit ei mun tarvi sitä siinä hetkessä, kun se on niinku huutanut joukkue edes vaikka mulle. Mutta sit mä oon myös sanonut, että nyt se on yritetty rajas ja mä ymmärrän, että sä varmaan koet, niinku, koitat rajojasi myös tässä joukkueessa ja mun suhteen myös ja näin. Mutta se on ihan fine, että sä koitat niitä, mutta tässä menee mun raja. Niin aina se on kyllä niinku riittänyt siihen, että sit tavallaan myöskin nehän koittaa ja nehän johtaa sitä kautta, että ne katsoo ja testaa, että mikä on sun raja, mikä on mun raja, mihin se voi mennä. Että ei se helppoa työtä ole se valmentaminen myöskään. Se oli hurja nähdä silloin niin kuin näin ulkopuolelta seuraavalle. Oliko se 3 vai 4 vuotta sitten se U20-joukkue, joka pelasi sairaan hyvin? Joo, varmaan. Joo, ja tai sitten nythän on ollut joo, niin, paljonkin kyllä näitä menestyneitä junnuja, mutta että oli se yksi vuosi, jossa siellä oli niinku useampi semmoinen halivatihuippaa jätkä, että niinku, et mä dikkaan lätkästä, että mitäs vittua, että ei niin tarvitse olla niin vakavaa. Että siellä niinku yhtäkkiä tuli vaan semmoinen kokonaan erilainen meininki, että tämän ei tarvi aina olla sitä, mitä sen on kelattu, että se on. Kyllä. Joo, mä muistan, toi oli Salee se joku M-finaali, missä oliko se nyt mikä maa tasottikaan aika lopussa, ja sitten kysyttiin, ne oli menossa jatkoajalle, sitten kysyttiin,
toimittaja kysyi siltä yhdeltä haastateltua, että sillä Suomen maajoukkue pelaajalta, että Kasper Björkqvist oliko se nimi. Joo. Ehkä, kun siltä kysyttiin, että no mikä fiilis, että vitsi, että just tasotti tuohon noin, että olisit voittanut muuten maailmanmestaruuden. Häh, että miten niin, tämähän nätti, että päästään voittaa se tosta jatkoa jälkeen, tulee vielä isommat bileet tyyliin, tiedätkö, silleen, että jengi, wow, okei. Okay. Että ei ollut sitä, että perkele, kun taas hävittiin niin, tyylisesti niin, tai niin. Nyt viime sekunnilla tasoihin, että nähtiin, näki sen päin vasta, että no hei, eikö tämä ole siistiä, että lisää viidettä ja tästä vielä niin kuin kovempi bileet täällä jatkoa jälkeen. Joo, mä katsoin nytten mä en tiedä, oletko seurannut UFC:tä, mutta toi Georges Saint-Pierre, toi se niin kuin kanadan-ranskalainen jävä, niin mä katsoin sen jonkun haastattelun, ja se on ollut silleen, niin kuin, sanotaan viimeiselle 20 vuodelle yksi niin kuin isoimmista ja niin tärkeimmistä nimistä koko lajin sisällä, ja niin kuin vitun taitava lahjakas ja atleettinen tyyppi. Niin sitten se oli silleen, että no, et kyllä mun niin kuin sellainen rutiini ennen tärkeitä matseja on se, että mä lähden kaupungille käveleen muistuttamaan itselleni, että kukaan ei tiedä ja ketään ei kiinnosta. Niin. Että kukaan ei tiedä, kuka mä oon. Että siellä hallissa on vähän jengiä ja sitten maailmalla on jotain UFC-faneja, jotka tietää, kuka mä oon, mutta suurimmalle osalle sillä ei ole mitään väliä, kuka mä oon. Ja niin kuin, että se, mitä mä teen, ei sillä ole isossa kuvassa mitään väliä. Täällä otan niin vakavasti. Ja sitten, niin kuin, että se oli aina sen niin kuin, silleen rutiini muistuttaa itseä, että jos mä oon vaan tästä lajin sisällä ja tälleen, niin sitten mä luulen, että tämä on tosi, tosi tärkeää. Mutta ei tämä oikeasti ole. Sepä se. Mehän aina aiheutetaan omassa päässämme itsellemme joku tietynlainen kupla ja sitten niin. Eletään siellä pikkupallossamme. Joo, ja se on kyllä niin kuin freesiä löytää sitten niitä kaikkia tapoja puhkaista sitä. Ja niin kuin muistuttaa, että ai niin, että tämä ei nyt niin kuin ole sitten joka paikassa samalla lailla. Niin, ja mikä tässä oikeasti on sillä lailla, että isossa kuvassa on tärkeää, niin noi jutut, työ tai urheilu, niin. Viihde, ei se isossa kuvassa ehkä niin kuin maailman tärkeä juttu ole, mutta joskus se on vaikea, että ne ollaan niin kuin tajumat sitä, kun sä elät siinä kuplassa, koska jos sä haluat olla mun mielestä niin kuin jossain asiassa maailman paras, maailman huippu urheilussa, varsinkin musiikissa tai missä, kyllä sun on elettävä myös siellä kuplassa, niin kuin sehän on sulla niin kuin eat, sleep, repeat, tämmöinen niin. Tylsä sanonta, mutta kyllä se on sit sitä oikeasti, jos sä haluat olla niinku ultimaattisella huipulla. Joo, mua kiinnostaa se, että sitten kun lahjakkuus, joo, en mä tiedä, niin kuin vaan silleen metabolismi suosii jonkun ihmisen menestystä, että se, että niin kuin välillä aina näkyy niitä, ja kyllä ne on harvinaisia, mutta välillä aina näkyy niitä valonpilkahduksia silleen, että joo, mä treenaan, joo, mä teen sitä, mutta että mä en elä sitä lifea samalla lailla, että mä en anna sen asian sanottaa sitä, millainen ihminen mä oon tai minkälaista elämää mä elän sen ulkopuolella. Että se, niin kuin, itse just kun kasvot on skeittauksen sisällä, niin siellä on aina ollut niin kuin tietyllä tavalla se vaatimus siitä, että tämä on sun koko elämä. Että tietyllä tavalla on katsottu vähän niin kuin kierroon, jos on jotain muita harrastuksia niin. Tai ei aina pukeudu ihan niin kuin skeittoon tai jotain. Että siinä ollaan tosi niin kuin silleen mustasukkaisia sille asialle. Toi on jännä, koska taas itse on silleen kadehtinut just jotain snoukkaa tai skedejä silleen, että vitsi, että noita voi tehdä tavallaan mitä ne haluaa. Mutta sitten en mä ole tajunnut, että se on myöskään ollut ehkä just tuota, että on sielläkin sitten se. Joo, ja onhan oma. Siinä niin kuin se, mikä mulle itselle on ollut aina kiehtovaa, on se, että nyt varsinkin lumilautailun suhteen se tilanne on vähän muuttunut ja skeittauksenkin pikkuhiljaa, mutta vielä 2000-luvulle ja ehkä senkin jälkeen tosi paljon, niin skeittaus ja lumilautailu on ollut täysin omaehtoista urheilua. Mm. Ei valmentajia, ei harrastusaikoja, ei treeniohjelmia, ei mitään muuta, että se on vaan niin kuin siihen hauskaanpitoon liittyvää. Ja sitten sieltä löytyy junnuja, jotka on silleen niin kuin ihan todella, todella korkealla atleettisella tasolla. Että se on niin kuin huippu-urheilua. Mm. Että sä voit laittaa kenen tahansa niin kuin valmennusporukan tekemään jengille niin kuin silleen vuosikausia duunia, ne ei saavuta sitä samaa tahtoa. Että ne on vaan huippu-urheilullisia junnuja. Mutta se, että noissa lajeissa on näkynyt se, että se pelkkä motivaatiokin voi riittää ihan sairaisiin suorituksiin. Että se ei välttämättä tarvitse sitä valmennusta, se ei välttämättä tarvitse sitä ohjelmaa, eikä suunnitelmallisuutta, eikä muuta. Että jos jengillä on vaan motivaatioista tekemistä kohtaa. Ja sitten noissa lautailulajeissahan se on just puhtaimmillaan, koska siellä ei tule sieltä ulkopuolelta mitään painetta. Jep. Niin se on kaikki loppujen lopuksi vaan siitäkin, että kuinka paljon sua itseä kiinnostaa. Ja onhan niin kuin siinä suhteessa on helppo verrata niiden niin kuin elämää ja niin kuin sitä meininkiä johonkin jääkiekkoon ja tollaisiin, että onhan se vitusti vapaampaa, että siinä ei ole sitä niin kuin jäävuoroja eikä ole sitä kulttuuria, mutta sitten se on niin kuin ne kahleet on sitten niin kuin pienemmissä asioissa, että ne on sen toiminnan sisällä, että siellä alkaa sitten olla kaikkea, että niin. Mitä saa tehdä ja mitä ei ja miltä se pitää näyttää ja niin edelleen, mutta se on sitten niin kuin hassu, että noissa lajeissa alkaa olla sitten tyyppejä, jotka on tehnyt niin kuin ihan silleen lätkämassia globaalisti, niin. Ja se on niin kuin ihan erilainen sitten niin kuin se polku siihen. Kyllä, ehkä miten nyt on kysellyt ja vähän seurannut itse sitten niin kuin myöskin sitä lajia, ja että vähän siinäkin on tullut siihen kilpailuun,
niinku menty, että jengi ei fiilaa sitä ehkä, en, niinku, ne ketä tekee sitä, että yhtäkkiä me kilpaillaankin koko ajan tässä. Sinne on molempiin lajeihin tullut vähän niinku kaksi polkua. Niin. Et siellä on edelleen ne tyypit, jotka niinku skeittaa tai laskee niitä niinku leffapartteja ja kuvia varten. Tai ne laskee ehkä sitä laskemista varten ja sitten siitä tehdään leffapartteja ja kuvia. Ja sitten sillä voit tehdä toimeentulon. Ja sitten on tämä niinku X Games ja olympialaiset ja niinku joku maailman niinku sille snoukka tour. Jep. MM. Niinku, että sinne on syntynyt ihan. Ja sitten niinku on, kyllä mä välillä näen niinku silleen, no ehkä enemmän lumilautailussa, skeittauksia se on vasta tulossa, mutta nyt mä näen niin kuin sellaista lumilautailua, josta mä en enää tunnista sitä lajia, minkä takia mä innostuin siitä. Mm. Ne on niin kuin enemmän tuntuu silleen mäkihyppääjiltä tai hiihtämiseltä. Niin kuin siis silleen... Ah niin, niin, ja hiffaan kyllä, mitä sitä joo, olet, joo. Että kun lumilautakisoissa vielä jonnekin... Se on toisteista. Se on toisteista, ja sitten se, mikä oli mulle suuri järkytys, kun mä en vuosin katsonut niitä kisoja, kun mua ei oikein kiinnostanut, sitten yhtäkkiä mä katsoin kisoja, ja juontaja ties etukäteen, mitä se jäbä meinaa tehdä. Aja. Sitten mä olin silleen, että hei, nyt on jotain mennyt rikki, että niin. Tää oli niin kuin tämän koko lajin suola, että jengi aina yllätti. Kyllä. Että nyt on silleen niin taitavia laskijoita, että tiedetään, että hän tulee nelois-slutsilla sieltä, ja sitten se niin kuin tiedetään etukäteen, että hän tulee yrittämään tätä temppaa, sitten mä olin, että no, tämä ei ole mun juttu enää. Niin, no hyvä vertaus, kyllä hiihto, mäkihyppy, että sä tiedät, että se pertsaa, kun vetäisi, niin se niin. Painaa sitä pertsaa. Niin. Saa silleen se seurat 2 tuntia. Joo, ja sitten mä juttelin Peetu Piiroinen, joka on ollut silleen aika kyllä. Menestynyt Suomi, ja mä juttelin vuosia sitten sen kanssa jossain laskumeiningissä, ja sitten se oli silleen, että no niin, oli syksy, ja oli niinku uusi kisakausi tulossa. Sitten oli silleen, että niin, fuck, että kesältä tuli nyt aika monelta jätkältä silleen klipit, että ne on pyörinyt 3 kertaa pään ympäri. Et nyt se on niinku tämän kisakauden juttu ja ei niinku vittu voisi vähempää kiinnostaa, mutta ei auta. Et mun pitää lähteä kohta tuonne Rukalle silleen kovaa rinteeseen harjoittelee 3 kertaa pään ympäri. Et se on se, mitä tänä vuonna vaaditaan. Niin sit jotenkin... Kyllä mä hiffaan, miksi niinku tavallaan se katoo joku se joo. Ydin, tiedätkö, että se menee just tohon, että sun on pakko. Joo. Ja sitten kun se oli niin paljon tekemisissä vielä niin kuin tyylin ja sellaisen ongelmanratkaisuasioiden kanssa, että, aah, että se hyppäsi niin kuin tosta nokasta, mutta tohon landingiin. Ja niin kuin, että siinä oli semmoista niin kuin pelleilyä. Joo. Ja sitten se katosi se kaikki, että siitä tuli semmoinen niin kuin tietyllä tavalla freestyle skiing silleen. Niin. Huomarit voi katsoa Excelistä, että paljon tälle annetaan pisteitä. No ei vitsi. Se pelasi 20 vuotta melkein niin kuin täysillä lätkää. Joo, no 10-vuotiaan mä menin joukkueeseen, että sen jälkeen joka talvi sitä tuli vedettyä tähän 32-vuotiaaksi. Missä kunnossa sun kroppa? No ihan jees. Sille, siihen nähden, että mitä olisi voinut olla. Mutta kyllä mä niin kuin pystyn urheilla kaikkea, mä oon siihen tyytyväinen, että vähän niin kuin joitain tiettyjä rajoitteita, että joku olkapää ei taivu johonkin suuntaan enää täysin. Mutta siis isossa kuvassa niin kaikki ihan fine. Mutta pitää jumppailla edelleen, että niin kuin pysyy myöskin sillä, ettei joku selkäpragaa tai... Isossa kuvassa näet sä, että CV, missä kunnossa sun kroppa on, niin se on ihan ok hinta sille, mitä sä sait siitä lätkästä. No ei mun mielestä ok hinta. Kyllä niin kuin pitäisi olla mitään vammoja, se olisi se ok hinta. Että ei missään nimessä. Keho on kuitenkin ainutlaatuinen. Niin. Että monta juttua mä olen itse ollut fiksu, niin ollut sanonut vaan silleen, että mä en jatka tuolla tyylillä. Et joutunut vaihtaa yhden kerran myöskin, niin kuin sanoin vaan, että mä en kuntouta mun lonkkaa täällä, koska teillä on vaan niin paskat lääkärit. Että mä en usko teidän lääkäriä, ja sitten ne oli silleen, että no sit mitä me sitten tehdään, sitten mä sanoin, että no mä lähden menemään sitten täältä, ja mä kuntoutan tämän jossain muualla. Että niin kuin siinä mielessä mä oon niin kuin ollut aina, että kyllä mun terveys on ollut mulle tärkeämpää kuin mun niin kuin urani. Ja siitä mä oon kyllä niinku kiitollinen itselleni, että mulla on ollut silleen boss ei sano, koska mua olisi ärsyttänyt, jos mä en nyt pystyisi vaikka tulevaisuudessa mun lasten kanssa urheilemaan jotain. Niin kyllä mua ärsyttäisi se, että faija tuu pelaa jotain ja sit sä oot silleen, ei kun faija pelasi vähän lätkää tuossa aikoinaan. Pelasin liikaa. Niin. Mutta joo, mä oon joutunut itse miettimään tätä nyt tosi paljon, että niinku, mulla on nyt ollut tämän vuoden semmoinen niinku uusi urheilullinen herääminen. Mä oon tehnyt paljon asioita, mä käyn painiin ja käyn kiipeilemaan ja tolleen. Nyt niinku huomaan, että mä maksaa hintaa noista skeittivuosista. Mulla oikeastaan kaikki isot nivelet on vähän niinku kipeytyvää sorttia. Ja nilkka on pyörähtänyt molemmilla puolin kunnolla ympäri. Ja jos on vähän kylmää, niin se rupeaa särkeä. Ja sitten mä vaan oon miettinyt sitä, että niin okei, että mä oon skeitannut paljon, mutta mä en olisi kuitenkaan skeitannut sillä, että niinku no mulla on ollut vuosia, että mä oon skeitannut silleen niin kuin just sen joku 30 tuntia viikkoon tyyppisesti, mutta sitten mulla on frendejä, jotka on jatkanut vielä 10 vuotta sen päälle. Niin. Mutta sitten skeittaus ei ole ainoa, että kaiken maailman niin kuin lätkät ja jenkkifutikset ja niin kuin tälleen, missä kunnolla rytistään, niin mikä on se hinta, mitä me otetaan kropalta siinä, että jos me niin kuin rallataan 25 vuotta täysillä, niin minkälaista? Ja sitten kyllä niin kuin, mulla on yksi frendi, joka täyttää nyt
olisiko se 4-5. Ja se on silleen vaan ilmoittanut, että hänelle skeittaus on niin tärkeää, että hän tulee skeittaa niin kauan kuin pystyy, ja hän tietää, että hän tulee maksamaan siitä niin kuin hintansa sitten niillä jäljemmillä vuosilla. Mutta nyt se on ottanut siitä ihan semmoisen niin kuin tieteen kaltaisen lähestymisen. Se tekee tuplamäärä fysioterapiaa niin kuin itsekseen per niin kuin skeitattu tunti. Ai jaa. Ja tämän, kun se käy skeittaa tunnin, niin siihen liittyy 2 tuntia niin kuin lihashuoltoa. Okay. Ja sitten sillä on leikattu polvet ja muuta, ja sitten se, niin kuin, se alkaa... Niin se on, mun mielestä se on 45 ja se näyttää silleen niin kuin huippu-urheilijalta ja se tekee sen kaiken yksin himassa ihan vaan siksi, että se voisi skeitata. Joo, joo. Se on tosi, tosi crazy. Toi dedication. Joo. Jääkiekko on ollut siitä niin kuin jännä laji suomalaisessa urheilussa, että siinä on, ja se prosenttihan on saatanan pieni, kelle niin käy, mutta jääkiekko on aina liittynyt se, että se on ensin sitä pihalätkää ja sitten se on sitä niin kuin joukkuelätkää ja sitten sieltä rupeaa nousemaan ne, joilla menee vähän paremmin ja sitten yhtäkkiä alkaa silleen siintää jossain horisontissa, että hetkinen, tästä voi tulla duuni. Ja jos tästä tulee duuni, niin tässä voi niinku astua rahasalkku. Että tää on niinku, se on ollut yksi niistä harvoja lajeista Suomessa, jossa me ollaan voitu näyttää, että jos sä oot tosi hyvä, niin sulla on kivitaloja, autoja. Että sulla ei ole vaan kiva auto, vaan sulla on autoja. Niin kuinka paljon... Lähdetään siitä, jos sä pelaat SM-liigassa lätkää ammattilaisena, niin paljon on niin kuin silleen minimiliksa. Mistä jääkiekkoilijoiden liksat lähtee? SM-liigassa, jos sä pelaat 12 vuotta, niin sä et kivitaloa ja autoja ainakaan pääkaupunkiseudulla hanki. Et sit sä voit, jos sä asut tuolta, että sä Kouvolassa, jos maksaa mikään mitään, niin se on eri keissi. Mutta lähdetään ihan... Ei ole mitään minimipalkkaa. Esimerkiksi mun eka liksa oli 1500 kuussa. Et mä asuin kuitenkin Helsingissä. Mm. Et ei siinä mikä niinku... ikäinen sä olit? Mä olin 18. Ja sä menit jääkiekkojoukkueeseen pelaan. Sulla oli 1500 kuukausi liksa. Joo. Ja siihen ei kuulu mitään bonareita, ei mitään. Se on niinku... Siihen kuulu sitten, että jos mä pelaan 40 peliä tai mitä se oli ensimmäisen vuotena, niin sitten mun liksa nousi niinku 2000. Joo. Ja se nousikin sitten, mutta... Siitä mä lähdin esimerkiksi liikkeelle. Ja tiedän, että lähdetään paljon pienemmästäkin. Edelleen. Okei. Okay. Joo, ja siis mä en tarkoittanut, että kaikki, jotka pelaa lätkää ammatikseen, niin ostaa kivitaloja autoja. Mun pointti oli se, että joo, se yksi, siinä on mahdollisuus. Se polku on nähtävissä. Kyllä, sinne. Ehdottomasti. Että jos toi Islandersin paita on 10 vuotta päällä, niin silloin on kivitaloja niin ja autoja. Niin, aivan. Kukaan ei pelaa NHL:ssä alle 300 tonnia vuosi? Ei. Minimipalkka taitaa olla NHL:ssä, niin onko se 700 tonnia vuodessa vai 900 ihan tonnia? Ihan niin kuin rivipakki jossain Whalersissa. Joo. Onko muuten Whalers? Ei ole enää. Ei sitä enää. Ei edes olemassa. Hartford Whalers ei ole enää olemassa. Fuck. Mun silleen NHL-tietämys, mä olin tosi tosi hyvä jääkiekko korttien kanssa. Se on niin kuin mun paras menestysurheilus. Mä olin ihan vitun hyvä. Muistatko, mikä oli sun tärkein kortti? Mulla oli noit Yashinin nimmarikortteja 2. Shit. Kun sit tuli, niin kun, tiedätkö, pakasta sai sen yhden kortin, joka piti lähettää jenkkeihin. Joo. Ja sit sä sait Yashinin nimmarikortin takas sieltä. Mut se koko mun ylpeys oli siinä, että mulla oli rovaniemeläinen frendi, ja Rovaniemellä oli eri kortit haipissa kuin Torniossa. Okei. Okay. Mä sain siltä Nivaskan niin kortteja, jolloin mä pääsin alkuun. Niin sit mä vaihtelin johonkin 250 ilman, että mä ostin yhtään pakkaa. Sit mä ostin yhden pakan, ja sit mä menin jonnekin yli tonnia, mutta mulla oli tosi paljon. Mä olin niin kerännyt jotain tiettyjä asioita, ja silleen pakkeja. Joo. Numerolla 66 pelaavia pakkeja. Ja sit mä kyllä tiesin joskus tosi paljon lätkästä, mutta sit mulla on kaikki just tällaisia... Whalers ja Senators ja mitäs muita, joita ei ehkä niinku ole enää olemassa. Jetsi ei tietenkään enää olemassa. Ei kun Jets ole olemassa. Ai kun niitä tuli takas. Ne tuli back. Ne oli hetken pois. Joo. Jos ne joku tuli. Kuulee, niin vuoden 94 tai 95 Jetsin sinipohjainen paita. Jos siinä on selänteen nimi selässä, niin sit ekstra. Mutta niin jos jollain on vanha Jetsipaita 94-95, niin mä oon tosi tosi kiinnostunut. Se on tosi hieno paita. Se on hieno paita, kyllä. Joo, ja sit se niinku. Mutta joo, silloin niinku... Se oli jännä, miten, mä en ole ikinä ollut silleen urheilullinen, mulla on jotain tiettyjä asioita, mitä mä pystyn tekemään, mutta mulla ei ollut niinku sitä joukkueurheiluaivoja tai semmoista niinku mentaliteettia, mutta se niinku korttiskenen kautta jotenkin meni tosi syvälle muutamaksi vuodeksi siihen, mutta yritti ymmärtää, miten jotenkin se niinku skene toimii. Mutta niinku toi ja tää... Niinku, asu ja tämä niin kuin kaikki liittyy just siihen, että jos NHL, onko se ollut pitkään niin kuin jo yli 500 000 se pohjaliksa?
On varmasti ollut. On se ainakin 10 vuotta ollut varmaan silloin. Että jos Suomesta lähdetään, niin kuin, että sä voit pelata Suomessa ja sä voit olla hyvä pelaa lätkää ja sit sä teet reilu 100 000 vuodessa, eikö niin? No me joo, siis Suomessa niin kuin paras varmaan, liigan isoin palkka on varmaan 300 000 vuodessa. Joo, mutta että sä oot silleen hyvä pelaa lätkää ja sun nimi lukee välillä lehissä, niin se on 100 000. Se on, niin siis keskipalkka menee jossain 60-70 000 vuodessa. Joo, eli vähän parempi jätkä pelaa, tekee se joo, reilu hunti. Joo, okei, eli silloin sä oot siinä rahoissa, että sä, sulla on niinku ehkä se liisari Bemari ja sulla on niinku ostettu se niinku silleen 450 000 kämppä asunto, niin kuin asuntolainalla, mutta sä et niin kuin omista niitä vielä. Kyllä. Sä oot hyvätuloinen just suomalainen ja sit sä oot olla 24-vuotias tai 23-vuotias, sä oot niin kuin reilusti hyvätuloisempi kuin sun frendit. Kyllä. Mutta sit kun se puhelu tulee, että sit se niin kuin Whalers on ottanut sut sillä tokalla kierroksella tai kuka tahansa, niin sit se on ihan eri peli overnight. Kyllä. Ja se niin kuin tietyllä tavalla... Se on varmaan reilusti alle promille, kelle se käy siitä jengistä, joka sille jääkiekolle kaikkensa antaa silleen 14-22 vuotta. Kyllä, se on varmasti jotain tollaista, että silloin kun joskus junnuna pelattiin, mä muistan meidän eka ylivalmentaja sanoi, että jos teistä 1 tai 2 pääsee edes liigaan, niin se on paljon. Hmm. Ja mä jätin monta junnujoukkuetta Suomessa on. Niin, ja 25 ja pääsin junnujoukkuessa. Niin. Että se on tosi pieni se prosentti, että sä pääsit ylipäätänsä ammattilaiseksi, puhumattakaan NHL. Niin, ja siis varmaan voidaan sanoa, että jos mennään katsoa jotain 17-18-vuotiaiden tosissaan pelaavaa junnujoukkuetta, niin siitä just ehkä se 1 pääsee liikaa. Jep. Eikö niin? Kyllä, toi on se prosentti about. Ja sit siitä, siitä SM-liigajengistä ehkä taas 1 pääsee, tai korkeintaan 2 pääsee NHL. Jep. Että kyllä se, ne portaat on aika kapeat. Todella. Todella kapeat. Että on se niinku, tosi pieni prosentti, että sit, kun sä katsot, että paljon jengiä harrastaa, niin sit siitä niistä saa vaikka ammatin. Niin. Ylipäätänsä tai vielä sille absoluuttiselle huipulle. Niin se on ja niinku, kuinka paljon esimerkiksi meille niinku assosioidaan, jos me puhutaan jääkiekkoilijoista, niin kuinka paljon se esitetään sellaisena? Ja kuinka paljon... Sitten ei voi tehdä mitään yleistystä, mutta kuinka paljon mä silti koen, että mä oon nähnyt elämäni aikana sitä, että pienten lasten vanhemmat laittaa skidin sen lätkään, niin se on jossain sivulauseessa on se kela, että se saattaa, niin kuin että tässä on myös se mahdollisuus. Joo, siis mä oon huomannut tuon nyt varsinkin, kun mulla Tallinnassa vähävaraisille skideille lätkäleiri järjestän sitä joka vuosi tuolla. No nyt koronan takia tietenkin en järjestänyt, mutta sen on huomannut kyllä siellä, että siis kuinka jo, niin kuin, no, vanhemmat on niin kuin, todella tosissaan se suhte, että yksikin tulee tälleen leiriä keskelle, että kannattaako mun poja edes pelata, niin kuin, että tuleeko siitä mitään. Mä oon silleen, että sun poika on sille oikeasti niin 8-vuotias, että mitä sä selität äijä oikeasti. Tehdäänkö nyt silleen, että loppuleiri, sä et tuu hallille, annat sun pojan nauttia tästä, jos se haluaa nauttia, ja katsotaan sitten viikon päästä, kun sä tuut, että mä voisin kertoa sulle, mikä tää tilanne on, niin mä sanoin sille suoraan, että hei, sä haluut enemmän, että siitä tulee. Mä ymmärrän, että tämä on kallis laji näin, mutta et sä voi edes ajatella noin ja tulla varsinkaan kysymään sitä multa. Että toivottavasti sä kysyt se vaan sieltä multa, etkä sun pojaltas. Niin kuin, että täällä liikutaan tällaisilla tasoilla sillä lailla. Niin että et se ei ole relevantti kysymys 8-vuotiaan kohdalla, että tuleeko siitä tähti vai ei. No niin, ja sitten onko se niinku koskaan. Anna se niinku urheilla ja pelata ja sitten luo tuommoisen paineen. Ja on ihan käsittämätön mun mielestä. Ja tiedän, että niinku paljon omat frenditkin niinku, ja itsekin jollain tavalla niinku kokenut, että silleen, pitää sit, no ymmärrämme senkin, että tavallaan kun lapsi aloittaa jonkun harrastuksen, niin ei sit voi sanoa sulle joka toinen viikko, että en mä halua mennä huomenna treeneen. Mun mielestä silleen, että pelaa 1 kauden sitten ja sitten sanoo, että haluuko jatkaa tai ei halua. Että. Mut kyllä sitä näkee nykyään, on varsinkin noita yksityisvalmentajia, yksityisvalmennuskeskuksia on semmoisia tosi paljon, mikä maksaa ihan maltaita ja vanhemmat sitten laittaa ne lapset sinne ja skidit on silleen, että no et ei nyt oikein tänään kiinnostaisi, mutta siellä ollaan. Niin kuin pitää olla. Ja sitten toki niissä on sitten hienoa on se, jos lapsesta itse lähtee se innostus ja sitten sille on vielä mahdollista rahan puolesta niin kuin antaa tuollainen kehitys. Sitähän se on win-win, niin kuin hieno homma. Joo, mun kysymys on ehkä vähän tuohon liittyen se, että joo, niin kuin mä oon itse harrastanut lajeja, joille mä haluan antaa kaiken aikani, että mä tiedän, että se on mahdollista. Mm. Mutta samaan aikaan mä kysyn, että vaikka 11-vuotias sanoisi, että mä en halua tehdä mitään muuta kuin lätkää, kun sillä on se mahdollisuus, niin halutaanko me viedä silti 11-vuotiaalta kaikki se muu pois. Mun mielestä 11-vuotiaan pitää kompuroida kiviin, sen pitää katella tyttöjä vähän liian pitkään jännittää jossain bussipysäkillä, että sen pitää niinku kerätä kaikkea sitä muuta. Et
Skeittauksen kohdalla mä oon päässyt kattoon sitä jonkun verran ja lumilautailun, mutta mä voin kiinnostaa, että se on tai niin kuin, että mä voin kuvitella, että se on kiinnostavaa myös lätkän kehikossa se, että mitä tekee 32-vuotias tyyppi, joka on koko elämänsä pelannut vaan lätkää. Antanut kaikkensa sillä. Mitä se näkee maailmassa vaihtoehtoja sen jälkeen? Ja niin kuin, että miltä maailma näyttää? Tuo on pelottavaa ja tuosta on nähty niin kuin huonoja esimerkkejä aika paljonkin. Että maailmahan ei näytä juuri miltään niin monelle. Mutta itse on niin kuin, en tiedä, onko se sen takia sitten, mitä ikinä, mä en niin kuin kadu mitään, tai jos mun pitänyt tehdä enemmän jotain, fuck it, mä oon just tehnyt tarpeeksi ja se on riittänyt, niin kuin mä koen sillä lailla mun elämän. Niin onneksi on ollut muita kiinnostuksia kohteita itsellä, niin on ollut paljon helpompaa niin kuin ymmärtää, mitä tämä kaikki on ja mitä tämä kaikki muu elämä myös on ja mitä tämä vaatii mahdollisesti tai mitä mahdollisuuksia on, eikä niin kuin näe niitä, että kaikki mahdollisuudet ottu nyt pois, että mulla ei enää kukaan hurraakaan. Niin kuin päinvastoin, että tässä niin kuin itse pääsee hurraamaan itselleen, sehän on se paras. Kun just se, että niin kuin, et jos sieltä, en mä tiedä, 8-10-12-vuotiaasta asti se, niin kuin, että jos huippu-urheilu millä tahansa, missä tahansa lajissa vaatii sen niin kuin tietyllä tavalla kaikkensa antamisen sille, niin sitten mulle se niin kuin seuraava kysymys tulee siitä, että jos suurin osa huippu-urheiluista on lähes mahdotonta suorittaa huipputasolla enää noin sanotaan 35 jälkeen, niin miten niin kuin suhteuttaa se elämä sen 35 jälkeen siihen, että kuinka paljon me ollaan valmiita antaan kaikesta siitä, mitä me ollaan jollekin asialle? Ja miten suhtautuu siihen elämän niin kuin kokonaismittaan? Jep, tuosta mun mielestä kyllä jokainen, ketä tavallaan on ollut siinä pienessä huippu-urheilukuplassa ja tehnyt sitä elämänsä aikana, niin varmasti jokainen olisi hyvä käydä siitä juttelemaan jonkun ammattilaisen kanssa sen jälkeen, kun se homma on paketissa. Joo, ja sitten mä niin kuin, se käy kiinnostavaksi, ja kyllähän lätkästä ja muistakin lajeista löytyy sitä samaa, mutta sitten niin kuin noi, just noi lautailulajit, että kun siellä on sitten se, että se, joka saa liksaa, ja se, joka ei saa liksaa, niin ne saattaa käyttää yhtä paljon tunteja. Niin. Ja niin kuin yhtä paljon elämäänsä siihen. Niin, että siellä, että siellä on tyyppejä, jotka on niin kuin, ne on ollut tarpeeksi hyviä skeittämään, että ne on saanut toimeentulon, tai ne on saanut semmoisen niin kuin riittävän toimeentulon. Joo. Siitä. On oltu Eurooppa-sponssattuja pari matkaa vuodessa, ja matkoilla majoitukset ja hotellit ja muuta, ja sitten niin kuin tietyllä tavalla, että se elämä on pyörinyt, on saanut skeitattua sen skeittauksen kustannukset, mutta mitään ei jää sukaan varteen ja samaan aikaan ei synny ammattia, jota voisi tehdä sen jälkeen. Niin sitten se on aika kuumottavaa. Ja sitten siellä on niinku semmoisia tietyllä tavalla niinku ryhmiä, jossa on sekä niitä, jotka saa sen liksan, ja sitten niitä, jotka ei saa, tai niinku tekee jotain muuta duunia, mutta ne saattaa olla about yhtä hyviä skeittää, ne tekee yhtä paljon duunia sen eteen, että niinku, et kaikki tällainen niinku taloudellinen menestys on monesti tsäkästä ja kaikista muista palveluista kiinni. Niin sitten, että miten se, kuinka paljon me junnuna, kun me heittäydytään johonkin asiaan, niin kuinka paljon me osataan kyseenalaistaa tätä, että, niin kuin sitä, että pitäisikö tässä olla jotain muitakin mausteita mukana, vai onko tämä niin kuin no ei, kaikki sit, munat yhteen niin, kori? Sitä se varmaan on, ja sitten ehkä tulee paine vielä vanhemmilta, että vitsi, susta tulee skeittää tai jääkiekkoilla tai mitä ikinä, ja sitten sä oot silleen, no niin, tulee ainakin, että en mä halua mitään muuta ajatellakaan, että musta tulisi, että kaikki nämä tuhkimotarinat, että kuinka joku on päättänyt jo 5-vuotiaana, että musta tulee urheilija tai tiedätkö tälleen, niin nehän luo semmoista illuusioa myöskin meille, että vitsi, ei tässä tarvitse tehdä mitään muuta, että musta tulee vaan se. Mutta sitten jotkut Peter Samprasit ja muut, joilla se tulee, on niin kuin tullut vaan silleen ulkopuolelta. Niin, et kyllä. Mä ulkopuolelta on sanonut, että susta tulee tällainen, okei, no mä oon ihan hyvä tässä, mutta en mä ajan varmaan taluksi, että susta tulee tällainen, sitten vaan tehdään. Kyllä, mutta on se joo, mun mielestä pitäisi vähän haastaa itteensä ja pitäisi ehkä myöskin se yhteisön antaa niin kuin niiden. Ja mietin nyt, jos joku mulle vaikka sanotaan tai sulle on sanottu, että hei, et vitsi, mieti tätäkin juttua, että olisiko tämäkin kiinnostavaa sulle, niin kuin, kun sä teet jo sitä niin kuin intohimoa, että koita vielä tätäkin vähän niin kuin siihen miksaa. Voisiko siitä jopa kasvaa niin kuin vielä niin kuin avonaisempi ja kehittyneempi sitten yksilö tälle lajillekin, jos sitä nyt halutaan tässä. Niin, kun se on mua kiinnostanut myös tosi paljon, kun joskus, en muista, onko mä lukenut sen jostain, vai onko mun aivot vaan printannut, mutta se, että Suomen paskin sanalasku on se, että suutari pysyykö lestissään, koska niin kuin, se, että suutari tsekkailisi vähän muitakin juttuja, muiden juttuja, niin kuin asiantuntijat katsoisivat kengänkorjaukseen, mä oon ihan varma, että mä saataisiin uusia ideoita.
niin sitten se, että jos jollakin on hyvä hyvät atleettiset lähtökohdat, sillä on hyvä metaboliikka, se pystyy juoksemaan pitkiä matkoja, bla bla bla, se pysyy perässä, niin mä en jaksa kuvitella, että sen pelisilmällä voisi olla haittaa siitä, että se käy välillä pelaa fudista se lätkäjätkä. Ei missään nimessä, jos sä katsot niinku, miten nuo huiput, oikeasti joku Wayne Gretzky ja tällaiset tyypit, niin miten ne esimerkiksi sanoo, että miten niinku voi tulla seuraavaksi Wayne Gretzkiksi, niin se on vaan silleen, että vitsi, pelatkaa kaikenlaisia pallopelejä mahdollisimman pitkään. Että sehän kehittyy se silloin, se pelisilmä, ihan sama mikä se laji on. Tai teet mitä vaan, vaikka skeittaat ja pelat lätkää, niin tasapaino, kaikki tällaiset jutut, niin kun se on kuitenkin, kaikki on liikettä. Ja se niin kuin jotenkin kiinnostaa tosi paljon, että jos meillä alkaa tulla uusia sukupolvia noihin huippu-urheilulajeihin, jotka on mennyt niin niitä, niissä on ollut se polku, että tietyssä vaiheessa, kun sun skillsit ja kiinnostus saavuttaa tason, niin sen jälkeen sä oot semmoisella liukuhihnalla, sulle niin kuin tuupataan tietty määrä harjoittelutunteja viikossa ja sitten teet tiettyä asioita, sitten vähän mäkijuoksuu ja sitten homma etenee, niin koska me aletaan näkemään junnuja, jotka lähtee niin kuin sitten omaa reittiä. Niin, kun ennen vanhaahan pystyy, mä muistan nyt pelaajia, niiden nimiä pitäisi muitakin muistaa, mutta ketä on pelannut vaikka, tiedät sen, fudista Suomen korkeimmalla tasolla ja lätkää samaan aikaan, niin kuin niitähän nähtiin joskus tuolla aikoinaan, niin en tiedä, tuleeko tällaisia multitalentteja ole vai tuleeko se, että se urheilu johonkin, huippu-urheilu johonkin päätepisteeseen jossain vaiheessa, tiedätkö, että katsotaan, että ihmiset ei enää, niin kuin, ihminen ei pysty enää parempaan suoritukseen. Aletaan olemaan aika silleen, että ei korkeushyppy pysty oikeasti ton korkeammalle hirveän paljon enää hyppäämään. Ajattelen, Javier Satomayer hyppäsi 93 tai 94, niin se hyppäsi 244. Niin. Sitten on 27 vuotta, niin kukaan ei ole käynyt lähelläkään. Niin. Että 240 on käyty, mutta siellä on vielä silleen senttien kaulaa. Että siellä oli yksi jävä, joka pystyi parempaan kuin kukaan muu on silleen 30 vuotta. Se on musta tosi kiehtovaa. Kyllä, mutta silleen just, että sitten alkaako yleisö kohti, että niitä kiinnostaa, että robotit, siksi ei pelata jotain fantasiapelejä ja kaikkea. Että tavallaan ihminen ei enää riitä, että se huippu-urheilu, onko se saavuttamassa jossain vaiheessa niin kuin jonkun, tiedätkö, joo, ja se mua pisteensä, että sitä ei enää vaan kiinnosta kuin chigaa edes. Niin, ja sitten se, että mikä alkaa olla se huippu-urheilun hinta. Että, niin kuin, että me aletaan olla jo aika pitkällä siinä, että tuolla on 8-vuotiaita, joiden vanhemmat tai ne itse sanoo, että tätä se vaatii. Että mä niin kuin, ja sitten on jotain telinevoimisteluasioita ja muuta, jossa se alkaa vielä pienempänä. Niin kuin 4-vuotiaille tytöille sanotaan, että jos sä haluat olla huippu, niin se on 4 treenit viikossa. Sitten se lähtee siitä. Niin missä vaiheessa me kulttuurina sanotaan, että okei, joo, me tultiin tosi hyviksi, mutta nyt tämä hinta on jo niin kuin liian iso. Vai löytyykö tuolle koneelle niin kuin menestyksen halulle ja sellaiselle niin kuin ne kivitalot ja kiesit niin kuin Kelalle löytyy sinne vaan niin paljon junnui, että niiltä voidaan vaatia ihan mitä vaan, ja joku tekee sen. Niin. Miten sä vertaisit sun viimeisiltä lätkävuosilta joukkueiden vanhimpia pelaajia, joukkueiden nuorimpia pelaajia? Näet sä jonkinlaisia eroja siinä tekemisessä? Ehkä semmoinen ennakkoluulottomuus ja tulla niin kuin sisään, ihan kun oltaisiin oltu jo pidempään ja luotetaan ehkä itteensä sillai enemmän ja tietyllä tavalla halutaan, että heiltä myöskin, niinku, tai tietyllä tavalla ne ei niinku mene step by step, vaan ne tietää jo, että hei, meitsi pystyy tohon. Että onko sitä aina hyvä vai huono asia, sitä mä en osaa sanoa, koska sitten tulee myös isoja pettymyksiä, että jos on tommonen niinku vähän liian, että se balanssi toski jutus, mutta on ne paljon niinku itse tietoisempia mun mielestä, siellä enemmän ehkä itse luottaa. Tämmöis on kovemmalla tasolla, mutta onko se sitten, niinku, mistä se johtuu ja kauan se niinku, tavallaan voi kestää, sit sitähän me ei olla vielä nähty. Et ollaan nyt puhuttu tästä, että uusi sukupolvi on hienosti, niinku, että ei tiedä, mieti, että hävitään, vaan mietitään, että voitetaan. Mutta mitä jos sitten tapahtuu niinku, huonoa, kun mehän ei ole nähty, että miten sitten, kun he lopettaa, että miten tapahtuu sitten. Se tullaan näkemään kyllä ajallaan. Mutta on heillä paljon parempi itsetunto, ainakin mun mielestä tuntuu olevansa ja ovat ennakkoluulottomia. Onko siinä sun mielestä, kun tuosta itseluottamuksesta ja tollaisesta voisi kuvitella, että siitä voisi tulla vähän sellaista, niin kuin, en mä tiedä, onko se ollut ongelma aikaisemminkaan, mutta että silleen rentoutta peliin. Joo, todellakin rentoutta peliin ja sitten muutenkin vähän niin kuin rentoutta siihen tekemiseen jotenkin pelin sisällä, mutta sitten taas, kun ne on niin, niin insi jutus ja tavallaan ei taju mistään muista jutuista eikä mieti hirveästi, että nyt tämä omaa tätä, niin
onko ne sitten kuitenkaan, niin kuin, tekeekö ne sitä niin kuin, mistä lähtökohdista, sitten mä oon joskus miettinyt, että onko ne siitä, tuleeko se itse olla oikeasti sisältä vai tuleeko se just jostain muualta. Hmm. Että niin kuin. Mutta niinku, näitä voi aina pohtia joka kantilta, ja niin, niin mä tykkään tehdäkin. Mutta mä tuun aina, tulin viime vuosin nuorempia, joka toimii, musta niillä on hyvä energia semmoinen, että he paljon kiinnostaa, ja kaikki on mahdollista, ja se on siistiä. Sinänsä sä näet siinä joukkueessa, kun joku on niinku täällä lopettamassa, tuunin vanhempi, sit sä näet sen nuoren, ketä tulee silleen henkselit paukkuun, ja nyt mennään niinku satasta, tiedätkö? Ja toinen on vähän silleen, että ei, jota vähän iisimmin. Että sinänsä se on makea niinku joukkueessa nähdä, kaikki toi kirjo on sillä lailla. Miksi sä lopetit? Mulle siis, mä en niinku enää halunnut olla siinä kuplassa. Hmm. Se oli ihan vaan siksi. Oliko se enemmän henkinen kuin fyysinen asia? Ihan varmasti. 100%. Sä olisit voinut vielä pelata itsellesi riittävällä tasolla muutaman kauden? Oisin mä muutaman kauden pystynyt vielä pelaamaan. Just itselleni riittävällä niin tasolla, että en mä olisi halunnut myöskään vetää semmoista niinku ihan hiihtelyä enää. Hmm. Että mä olin niinku niin done vaan sen koko sen karusellinkaan tavallaan, mitä se vaatii olla sitten niin kuin pelaaja. Ja onko se ajatus siitä, että koko maailma on vaan lätkää, vai onko se jotain asioita, joita tulee sen niin kuin lätkämaailman sisältä, jotka ei vaan tuntunut sulle omilta? Sekä että. Kyllähän se on sitten, kun se kausi kestää tietyn ajan, 8-9 kuukautta, se on sitten sitä, että siinä ei paljon soiteta, että mua väsyttää, tai että mulla on burnout. Ei sulla ole semmoista. Eihän lätkäjätkä burnouttia edes tunneta käsitteenä. Ei, tai että sä olisit masentunut. Niin. Et sä ole masentunut. Eikun se on gladiaattori. Niin, nimenomaan. Gladiaattorit masentunut. Niin, ei mitä. Mitä mielen tämmöisiä on? Päälle, miten niin? Portaisiin. Niin, niin. portaisiin. Et siihen ja kaikkeen niinku, ylipäätänsä siihen, että kuinka niinku, tavallaan tosissaan ollaan jonkun leikin kanssa, että tämä on niinku elämä ja kuolema, ja sitten siellä tiedätkö, jotkut käyttää jotain metaforia jostain sodista, ja tiedätkö, että perkele nyt saatana, tiedätkö, ammutaan. Tai niinku, sitten sä oot silleen, että niinku, dude, pelataan vaan, ja niinku, voitetaan tai hävitään. Totta kai, mulle maksetaan voittamisesta, ja niinku, sitähän mä rakastin niinku ylipäätänsä kilpailua ja kilpailun voittamista, ja se on niinku. Mutta mä niinku myöskin otin niinku liikaa itten, jos me hävittiin, vaikka se olisi ollut mun syy, niin sit mä olin silleen, että ei vitsi, että et harmittaa niin paljon. Ja niinku, et mä oon herkkä ja tunneälykäs ihminen omasta mielestäni, tai tunnenkin sen ja olenkin. Niin sit mä otin myös ne jutut niinku itteeni sillä tavalla, että mä olin, että ei tää niinku, mitään arvosta tavallaan, tiedätkö. Mun yksi parhaista lapsuuden kavereista, Tornio-jätkiin, niin se pelasi junnonen jääpalloa, se oli tosi hyvä siinä. Sitten me skeitattiin sikaan, ja sitten meni niin opiskelee opettajaksi liikuntamaikkaa ja niinku tällaista liikuntamaikkaa, mutta se alkoi, että mä alan pelaa uudelleen jääpalloa, että musta on vielä, että niinku mä rikkaan siitä. Ja sitten se olikin tosi hyvä edelleen, ja sitten se rupesi nakuttaa, ja sitten pelasi Top V-Torniossa, aika hyvä meininki. Ja sitten meni Jyväskylän opiskelemaan liikuntaopettajaksi, sitten meni JPS:ään pelaa, sitten tuli kapteeni, pelasi täysin, sitten pääsi finaaliin, ne pelasi HIFK:ää vastaan finaaliin tuossa Prakulla, ja mentiin kattoon sen, ja sitten perkele ne otti turpaan sen, ja se oli joskus ehkä, mitä se on ollut jääpallon finaali, ehkä maaliskuun, huhtikuun. Joo. Me nähtiin elokuussa. Mä sanoin, että kuinka usein vituttaa vielä. Sitten se oli silleen, että no, kyllä se melkein päivittäin käy mielessä. Ja kyllä se niin kuin vituttaa vieläkin. Niin just. Ja onhan ne, niin kuin, siis se on, siis, niin kuin, ja me ollaan juteltu siitä niin kuin monesta tahosta ja kaikkea, mutta kuitenkin toi, mitä säkin sanoit, että loppujen lopuksi kysehän on leikistä. Jääpallo, jalkapallo, jääkiekko, mikä tahansa, se on leikki. Siin, niin kuin, se on lähtenyt siitä, että jengi on niin kuin ajankuluksi jollakin kepakolla niin kuin siirrellyt jotain esinettä. Kyllä. Ja sitten niin kuin tälleen näin. Kuinka tosissaan sen ympärillä ollaan, kun katsotaan jotain Kalervo Kummolaa jossain lehdistötilaisuudessa, niin ei siinä ole hirveästi enää jäljellä sitä, että tässä on kyse leikistä. Jep. Ja sehän siinä niin kuin tavallaan itselläkin niin kuin harmitti, että tavallaan se innostus, miten mun pitäisi, aina pitäisi niin kuin johtaa innostusta. Anna mennä. No niin, innostus. Niin, kun sitten tavallaan että puhutaan paljon johtamisesta ja valmentamisesta ja mistä ikinä. Niin kuin, mun mielestä innostuttamista pitäisi johtaa eikä niin kuin mitään muuta, koska jostain syystähän ne urheilijat, mitä lajia tahansa ne tekee ammatikseen, niin nehän on innostunut siitä. Just alkanut leikkimään sitä ja sitä kautta sitten niitä tunteja tulee vaan, koska on niin kivaa ja innostusta tehdä sitä. Kiinnostaa. Mm.
että miten sitä pystyttäisiin niinku paremmin johtamaan, että jopa semmoiselle paatuneelle niinku ammattilaiselle, että sä, jos jollain pikkujutulla pystyt innostamaan sen, niinku sen päivän vaikka harjoitteeseen ja sitten se saa sitä kautta isomman hyödyn irti siitä ja laadukkaamman ja näin, että sitä niinku toivoisi. Hmm. Mulla on ollut toinen semmoinen niinku hauska vähän niinku avaimen reikä sille jääkiekkojunnujen maailmaan mun hyvästä kaverista. Se on ollut niinku lätkäfyssari ja niinku fysiikkavalmentaja monta vuotta, niin se on nyt HIFKin. Okei. Niinku fysiikkavalmentaja. Joo. Ja tekee sikana niinku juniorityötä ja se oli naisten mun mielestä niinku naisten maajoukkueen fysiikkavalmentaja. Okei. Vähän aikaa ja niin edelleen. Sen Jussi-Pekka. Joo. Niin sitten kun se on mun vanha frendi ja sitten se on niinku Instagram-frendi, niin sitten mä aina aamuisin katsoin, kun 18-vuotiaat tekee jotain uusia räjähdysharjoitteita, niin, että kuinka lujaa pitää heittää joku kuntopallo seinään, ja sitten viivajuoksua ja sitten 10 punnerusta. Ja sitten niinku, siinä kyllä näkyy se, tai niinku, että kun jotenkin ruvennut vaan seuraamaan sitä niiden niinku junnujen toimintaa, se, että et se on niinku jotenkin semmoinen ihan niinku eläimen kaltainen nälkä siihen niinku jotenkin kehittymiseen niin. Ja suorittumiseen. Ja se on, mä luulen, että siellä se varmaan jossain niinku just ennen sitä ammattilaisuutta, jossain siellä niinku se pelaaja on silleen ideaalisimmillaan. Että siihen ei ole vielä tullut sitä työulottuvuutta ja niinku samalla lailla velvollisuutta, että tämä on jotain, mistä mä dikkaan tehdä. Et sitten kun saat 300 tonnia vuodessa, niin sitten kukaan ei kysy, että kiinnostaako tänään pelata vai ei. mihin, jos junnut haaveilee vaikka sitten, niinku, että sitten tulee se kutsu rapakontaa, ja sitten kun se puhelin soi, niin mikä on tyhmin asia, mihin sä oot kuullut, että jengi on käyttänyt niiden ensimmäisiä liksoja? Ei kai siihen mitään. En mä oikein. Kello ostetaan. Kello varmaan joku ostaa. No onhan auto nyt aika tyhmä. Niin, monesti. Tyhmä hankinta, mutta onhan se nyt sitten kuitenkin, mieti 18-vuotias nuori. Se just päässyt lukiosta, että se silleen vaat jonkun nätin kiesi siihen pihaan, niin kyllä se tuntuu varmaan aika hyvältä. Kelloa pitää puolustella siitä, että kello kestää aikaa ja niin. Se on yleensä hyvä jälleenmyynti. Kyllä. Sitten sä ostat sen niinku uuden pakasta vedet, kun kiesin, niin sitten se on ekalla kiusalla hinta puolittuu. Mutta en mä ole mitään tuommoista kuullut, että se on tuollaista kello. Mutta jengi ostaa nykyään vähän fiksuja, että se ostaa kämppiä ja tuollaisia. Niin, että niinku vähän silleen sijoittamismielessä. Niin. Että varmaan joku on jossain Vegasitskin polttanut tyyliä, että se bonarit sun muuta, mutta nyt mä en ole kuullut. Se on ollut kyllä välillä myös upeita katsottavaa, kun täältä on lähdetty silleen pikkukaupungista, silleen hyvä pelaa lätkää, ja sitten kaikki tapahtuu tosi nopeasti, ja sitten yhtäkkiä ollaan jossain Amerikassa, ja oikein toi englanti ei suju vielä. Ja joo, vitsi, se on kyllä nihkeet, kun monesti sitten taas, eihän se helppoa hei lähteä johonkin maailman seurattuun sarjaan ammattilaisiksi Pohjois-Amerikkaan, muuttaa kotoa pois, yhtäkkiä sulla on kauheat valtavat paineet, sä et osaa edes kieltä, sä et pääse integroitu siihen yhteiskuntaan, sä et saa niitä äidin lihapullia enää, tiedätkö? Sitten sulle kavereit, okei, sulla on joukkuekaverit, mutta siellä on silleen, että jokainen miettii joka päivä, että miten se saa vietyä sun paikan, vaikka me ollaankin joukkuekavereita. Mutta sä oot mun edessä, mä haluan tohon, missä sä oot. Niin se on aika vaikea paikka, ja varsinkin jos sä sitä kieltä on oppinut, niin siis etän sä pääse siihen niinku mukaan. Tämä story ehkä liittyisi jargoniin paremmin, tai tämä kuuluisi jargoniin paremmin, mutta mun yksi lapsuuskaveri Torniosta on Pekka Rinteen vanhoja frendejä. Joo. Niin, mä en tiedä, miten se on jatkunut enää, mutta siinä oli monen vuoden jakso, että kun Peksi pääsi playereihin, niin se tarvii jonkun kaverin sinne, joo. Niin kuin sille näin, niin tämä mun Tornio-frendi lähti sille allaspojaksi. Ai että. Ne on pelannut Kärpis yhtä aikaa, joo. Ja silleen, niin sitten se oli aina sen titteli, että se meni sinne niin Atlantaan, ja sitten se oli sillä allaspoika. Siis pool boy on paras, mä oon muutamalle ystävälle sanonut kanssa, jos tarvii nyt, kun on ura päättynyt, että I'll be there. Ja sitten oli joskus, sitten oli Imagessa tai jossain juttu, joku lähti Venäjälle pelaamaan. Joo, se oli veli-Matti Savinen pelaa tällä hetkellä Jokereissa, niin se lähti tuonne Siperiaan pelaamaan ja se sitten kysyi sen kahdelta ystävältä, ketkä oli niinku varastossa töissä täällä pääkaupunkiseudulla. Ja sitten Vellu kysyi nyt, että paljon sun liksa on niinku vuoden liksa, että maksaa sulle se sama ja vähän päälle, että lähdet mukaan ja... Sitten se kertoi liksassa ja sanoi, että totta kai. Ja kaksi kundia lähti messiin sitten Siperiaan ja asui siellä 8 kuukautta. Ja sai sen liksan, mitä olisi saanut tämä varasta. Ihan täydellinen. Ihan siis no brainer, tiedätkö? Ja minkä ikäisiä ne on ollut? Ne on ollut siis jotain 23, 24, 25 maksaa. Mutta tätä mä toivon enemmän, että ihmiset
niin kuin, tai siis, että tuossa tarinassa mulle on aina ilahduttavinta ollut se, että ne junnut on tajunnut, että mulla ei ole mikä estää. Niinpä. Että mä voin lähteä Siperiaan kerran nyt tällaisen kokemuksen, että kyllä. Mä lähden pellulle niin kämpikseksi. Mieti, miten siisti kokemus se A on, B olla friendien kanssa, saat se sama liksa, mitä se tekisi jossain varastossa, on se nyt niinku lähtökohtaisesti siistipää, pelaa vähän pleikkaa, tehdä ruokaa, pitää kämpästä huolta, käydä katsoa hyvää lätkää. Kyllä se siinä niinku ehkä inspiroit enemmän kuin siellä varastossa, tiedätkö, tälleen marraskuussa. Eli se maksoi itselleen niinku kaksi friendiä lätkävaimoksi. Just näin. Ja siitä oli just se juttu, että lätkävaimot on täällä. Se oli tota. Mutta toi on yksi hyvä tapa käyttää rahaa mun mielestä. Siis toi on sijoitus. Toi on sijoitus. Siis tyyli itse tekisi ihan sama. Niin kuin tänä päivänä, okei, nyt 32-vuotiaana niin kuin vaikea varmaan saada omia frendejä, kello skidit ja kaikki, tiedätkö, tuolla noin, ja rouva on silleen, että no mulla tuleekin, vaimo mulla tulee kanssa. Mulla on niin, tuossa on 8 kuukauden setti, että otetaan FaceTime. Voiko Venäjällä tehdä nykyään yhtä paljon massia kuin NHL:ssä? Voi, ja kyllä Venäjällä siis tehdään myös hyvää rahaa edelleen, ja siellä on myöskin kiva se, että veroprosentti ei ole kauhean painava. Ah, okei. Okay. Että siellä on. Et siellä voi jäädä enemmän niin kuin. Niin, enemmän lapaa voi jäädä. Hmm. Että tota. Ja sit siellä on aika hyvät noilla isoilla joukkueilla niinku tämmöset bonarit, mitkä annetaan kirjekuorissa. Ai joo. Että ne on niinku myöskin semmoset, että millä sä sit voit ostella niitä autoja. Ja. Hmm. Että onhan se vähän erilainen maa, niinku kaikki tiedetään. Kävit sä siellä? Et sä kävit Ruotsissa? Mä en käynyt siellä. Mä kävin Ruotsissa Itävallassa. Ja sit Itävallassa, joo. Että tota silloin. IFK, kun mä pelasin 2013, mulla olisi ollut niin kuin mahista, mutta silloin tuota seurajohto oli sitä mieltä, että ei ole sun paikka lähteä, mikä tavallaan olisi ollut ihan kiva saada itsekin jotkut eläkkeet, ettei tarvitsisi, että sä istuu mikin varas koko ajan. Mikä oli sun paras rahasin kausi tai jengi? Kyllä se oli tuolla Ruotsissa. Ruotsissa oli paras niin kuin raha, ihan niin kuin, jos rahasta puhutaan, niin se oli siellä. 2 kautta. Mä pelasin siellä 1 kauden, kun tosiaan oli silloin oli se, että mun meni lonkkaan niin, rikki just, ja sitten mä sanoin, mulla olisi ollut vielä sopimusta jäljellä, mutta ne ei suostunut aamuna antaa kuntouttaa sitä täällä, semmoisella kuin Harri Hakkaraisella, joka on erittäin hyvä lääkäri, kuntouttaja, ja mä maksoin itse silleen, että mä saan sen kuntoon ja he ei suostunut siihen, niin kuin, ja sitten mä sanoin, että tää oli tässä, että mä mieluummin saan tämän lonkan kuntoon loppujääksi, kun jään tänne niin kuin, vaan pelkästään just sen takia, että mä saan hyvä palkka. Oliko sulle, kun sä pelasit sanotaan 20-vuotiaana tai miten suhteessa siihen, miten sä näit itse siinä niin kuin jääkiekko-mahdollisuuksissa, että olit sä, niin kuin missä kohtaa sä silleen olit skill level, että olit sä semmoinen niin kuin joukkuepuurtaja, sä tiesit niin kuin suunnilleen sen niin kuin skenen ja niin kuin tietyllä tavalla menestyksen kehikon, missä sä tuut pelaamaan. Joo. Niin kuin, että sä pystyt jollakin tavalla arvioimaan tai näkemään tai analysoimaan, mikä tulee olemaan sulle mahdollista ja niin edelleen. Joo, kyllähän mä niin kuin aika nuoren olin sillä lailla, että tavallaan en mä niin kuin NHL:stä sillä lailla unelmoinut. Että kyllä mä tiesin niin kuin kuitenkin, että mä aloitin tosi myöhään pelaa, että ei mulla ollut niin kuin sillä lailla. Mä vaan halusin pelaa ja mä tein niin kuin ihan törkeästi enemmän duuni kuin kukaan muu, että mä pelasin edes tällä tasolla, millä mä pelasin. Niin kuin lähtökohdista. Mitä mä lähdin pelaamaan ylipäätään koko lajiin, niin ei musta olisi ikinä pitänyt pelata yhtään ammattilaisottelua. Puhutko sä henkisestä vai fyysisestä puolesta enemmän? Pyhun ehkä siitä ihan vaikka niinku taloudellisestakin niin puolesta. Ja. Että niinku, ei niinku maahanmuuttaja yksinhuoltaja äidiltä, niinku ei sieltä irtoa tollaisia masseja välttämättä, mitä tiedät. Mä pääsin sitten, hän teki 2 eri duunia, 13 tuntia päivässä, että mä pystyin niinku urheilemaan ja pelaamaan lätkää, mikä on ihan absurdia. Ja totta kai on siitä super kiitollinen näin koko loppuelämän ja näin, mutta siis se, että mä tiesin, että mä pelaan just semmoisen uran, mitä mä pelasinkin. Että liigaa tai sitten just, että mulla oli hienoa se, että mä pääsin niinku sinne Ruotsiin, koska se oli mulle, koska se on niinku kova sarja, Euroopan kovimmista. Mikä kaupunki? Mä olin Örebrossa, jos kaupungissa, Tukholmasta 1,5 tuntia. Tommi-veljeni asuu siellä. Ai joo. Eikö vanha kummeli, vitsi. Ah niin. Tommi-veljeni Örebrossa. Mutta siis joo, niin se oli mulle semmoinen, että vitsi edes, että niinku mä pystyn vieläkin nostaa tasoa. Ja sitten se Venäjä olisi myöskin kiehtunut, että siihen oltaisiin tarvittu vielä parempia kausia sitten näin. Mutta se on kuitenkin se rooli, mitä mä pelasin koko uran ja näin, niin sekin on semmoinen, että jos pelaat tuollaista rooliin, niin moni ei pelaa sitä kauhean montaa vuotta. Että se vaatii oman tietty
tietyn henkisen ajattelutavan, niin kuin, että tavallaan se sun onnistumiset tulee niin kuin, vähän jostain muista jutuista kuin, niin kuin maaleista ja tehopisteistä. Mitkä sun niin kuin roolit noin niin kuin spesifisti oli? Kyllä se niin kuin puolustusrooli on se mun, että niin kuin, tavallaan alivoimaa pelataan ja pidetään niin kuin vastustaan tähdet niin kuin piilossa, että näin ei tee niiden tehoja, että sitä kautta pystytään antamaan meidän joukkueen tähdille tehdä niin kuin tulosta ja voittaa. No entä sitten tuo jäähymeininki, niin ootko ollut sitten vaan kimpoilija vai ootko ollut niin kuin taidomi, jota on lähetetty sitten ratkomaan tilanteita? No varmaan sekä että sitten nuorempana tuli tehty myöskin niin kuin ihan paljon pisteitä ja pelattu eri tavalla, mutta sitten kun mä tulin IFK liigaporteille, niin mä tajusin sen, että tämä juna liikkuu, jos mä haluan hyppää tähän junaan ja pelaa tässä joukkueessa, niin sitten mulla on annettava tähän jotain muutakin. Ja mä tein itsestäni sitten niin kuin eri tavalla tärkeän pelaajan ja sitten mulla tein siitä niin tärkeän, että se alkoi kiinnostaa myös faneja ja tiedät, että se sitten oli tärkeä joukkueelle, että pysyisit siinä junassa. Että toki jokainen varmaan, ketä pelaa mitä tahansa lajiin, niin haluaisi olla se maalintekijä, pisteiden tekijä ja näin. Mutta mulla oli vaihtoehto, että jos mä haluan ammattilaisen olla, niin sitten mä saatan olla se tai domi. Läppää se, että sanoit tai domi, koska siis mulla ei ollut mitään Teemu Selänteen tai Jari Kurrin niin kuin, tiedätkö, julisteet mun seinällä, vaan mulla oli niin kuin tai domi juliste seinällä. Wow. Että mulla on silleen ollut aina jotenkin, se on mulla aina ollut myös viihdettä, tiedätkö, vähän niin kuin rock and roll jotenkin. Haluaisit sä, että SM-liigassa voitaisiin myllätä yhtä pitkään kuin NHL:ssä? En mä tiedä niinku niistä tappeluista, onko se niinku, mun mielestä se kuuluu lajiin, jos lähtee spontaanisti ja molemmat tahtoo tehdä, niin why not, mutta se, että, mut siis SM-liigassa pystyy varmaan myllään ihan yhtä pitkään kuin NHL, siitä vaan lentää niinku pelistä ulos, mutta NHL sä istut 5 minuuttia ja sit sä saat pelata taas. Sit sä oot joku pelin paras tappelu, Kröslerin. Tyylisesti, mutta eihän hirveästi enää tapella ylipäätänsä. Onko se NHL:ssäkin vähentynyt? Tosi paljon joo, että ei ole enää semmoisia pelkkiä tappelijoita missään joukkueessa. Kyllä pitää osata nykyään tosi hyvin pelatakin, että sä pystyt pelaamaan NHL:ssä. Tai jopa liigassa, että ei ole pelkästään semmoisia. Niin se taidomihan oli tosi jännä, että se oli niinku jäbä, jonka nimi liitettiin lähes niinku silleen magneetin lailla Teemu Selänteeseen. Kun puhuttiin Teemu Selänteen menestyksestä, niin taidomi mainittiin siinä samassa. Että se oli niinku shakkinappula, että siinä niinku hevonen kulki kuningattaren perässä koko ajan, että jos sä kosket tohon palaseen, niin mä syön sut. Jep. Ja se oli niinku silleen osa sitä tietyllä tavalla sitä niinku jääkiekkostrategiaa. Kyllä, joo, ja siis ennen vanhaa se olikin vähän enemmän semmoista, mutta kyllä edelleen niinku ne joukkueet pärjää tuo keväisin voittaa mestaruuksia, kello on se myöskin kovaa pelaavia yksilöitä siellä, että ei se ole mihinkään, jääkiekko on kuitenkin loppupeleissä kamppailupeliä, ja siellä on monta kamppailua pelin sisällä, mitä sun pitää voittaa, ei pelkästään niinku puhutaan taklauksista tai nyrkkitappeluista, ne puhun nyt kamppailusta niistä, vaan ihan niinku semmoisia kiekon riistotilanteita, missä väännetään mailla mailaa vasten tai olkapää vasten ja näin. Et siellä on monia kamppailuita koko ajan pelin sisällä, mitä pitää voittaa. Oletko saanut elämässäsi pahemmin turpaan kaukalon sisällä vai ulkopuolella? Mitäköhän sitä? Olen mä kyllä ehkä saanut ulkopuolella varmaan sillä lailla pahimmin kymppiä. On mun siis lätkämyllys murtunut nenää ja tolleen, mutta ehkä tolleen loukkaantumisen kannalta niin jää kaukolun sisällä varmaan. Mutta on sitä nuorempan tuolla Korsos-kantilla, niin siitä on tullut kaiken näköistä vääntöä, että sillä ei kyllä mitään murtumia mun mielestä. Minkä ikäiseksi asti sä olit Korsossa? Mä olin varmaan 16, kun me muutettiin sieltä pois. Sä otit kaikki noin niin kuin teinikokemukset. Joo, siellä. Joo, mulla on kaikki sieltä. Niin kuin, että ne on ihan hauskoja muistoja. Et kyllä se, jos nyt sitten miettii, että urheilu ei olisi ollut ja lätkä, niin tosi varmaan erilainen niin kuin tie olisi sitten ollut myöskin. Et sinänsä niin kuin kiitollinen omalle intohimolle ja siihen, niin kuin, että on jaksanut käydä treeneissä, että se antoi jotain niin kuin rutiinia siihen niin kuin nutapyörimiseen, että tavallaan, että ei tullut jäätyä niihin porukoihin. Et niistäkin kundeista niin ei kauhean monelle ei hyvin mene, ketä vielä niin kuin hengittelee täällä, mutta onneksi oli itsellä sillä urheilu ja se kiinnosti enemmän kuin sitten ehkä ne kaikki illat siellä nutan jälkeiset hetket. Joo, mä oon niin kuin tohon kamppailun kelaan. Mä innostuin vuosia sitten brassijujutsusta,
Ja sit siinä on niinku siistiä se, että se on kamppailu, mutta se on tosi epäväkivaltaista, että se on niinku hidasta ja niinku ei lyöntejä, ei potku, että se on niinku sitomisia ja lukkoja ja kuristuksia. Sitten mä innostuin siitä ja sitten sen kautta mä rupesin vähän innostumaan tuosta Gracie-perheestä ja sitten mä olin silleen, että, niinku, että ne lähti, niinku, ne perusti UFC:n todistaakseen, että niiden meininki on paras. Ne vie jengin mattoja, ihan sama kuinka iso sä oot ja kuinka lujaa sä potkin, mä vien sut mattoja ja sitten mä lopetan sut siellä. Sitten mä aloin katsoa tätä UFC:tä. Nyt mä oon niin tänä vuonna tutustunut tosi paljon tohon, ja sitten se niin kuin, mun tapa katsoa sitä on se, että sama kuin mä katson luontodokkareita, niin. Että kun leijonat taistelee, niin mä katson silleen ihmiseläin, että mitä se tekee, että toinen ihminen yrittää saada mut nippu, että miten se tekee ja niin edelleen. Niin sitten toi, niin kuin, kun sanoit tuosta jääkiekosta ja siellä, niin kuin, sehän on periaatteessa, niin kuin, että just vaikka tämmöinen niin kuin kaukalon kulma kähinä, kun siinä on yksi kiekko ja kaksi mailaa ja kaksi jäbää, että mä teen mitä tahansa estääkseni sua saamasta ton ja otan ton itselleni. Niin sitten se menee takaisin vähän tuohon niin kuin leikkiasiaan, mistä puhuttiin. Että tietyllä tavalla se, että sä voit 100% antaa itsestäsi johonkin jonkun kamppailun voittamiseksi, niin sen takia nuo lajit on varmaan vielä olemassa silleen 40- tai 35-vuotiailla niin kuin aikuisilla äijillä semmoisen niin kuin joka päivänä asiana. Että mä menen uudelleen ja uudelleen niin kuin voittamaan niin. Jonkun kamppailun. Kyllä. Se on se kilpailu, mikä niin kuin kiehtoo varmaan myöskin. Että sit sä voitit sen ja sä saat siitä hyvän tunteen. Ja, tai sit sä hävisit, sulla jäi nälkää koittaa uudestaan sitä. Ja sama kun sä just käyt vetää brassijuitsu tai joku käy joogaamassa ja sä saat jonkun pienen onnistumisen jossain liikkeessä, vaikka sä onnistut jossain, mikä ikinä näitä liikkeitä nyt onkaan, mutta alaspäin katsoa koirassa, tiedät sä, että onnistut siinä, niin sitten ehkä huomenna sun tekee mieleen tehdä se uudestaan. What the fuck, olisiko Shiva-sana? Ehkä on silleen, että se vaan kun pötkötetään lopussa, otetaan rennosti. Ootsä käynyt joogas? Oon mä käynyt, joo. Käyks lätkäjätkät joogas? Enen missä väärin, joo. Koska kyllä. Sekin on yksi asia, jota sä et ehkä liittäisi, tai niin kuin siihen kuvaan, mikä meille on luotu jääkiekkoilijasta, niin sä et ajattelisi, että se menee joogaan, mutta sitten kun sä kelaat joogaan, niin luulisi, että siitä on aika vitusti hyötyä jääkiekkoilijasta. Siitä on, joo, mä oon kyllähän ollut puolesta puhuja jo monta vuotta, että itse löysin sen oikeastaan niin kuin tuo Ruotsissa, mä lähdin joogaan messiin, sillä meillä oli maalivahdit monesti käy joogassa, on jo käynyt vuosikausia. Niin, se venymys on niin tärkeä. Että siinä niin kuin myöskin kenttäpelaajat on nyt löytänyt sitä, ja moni nuori siis Junnu Jengikin käy nykyään, on joogaohjaaja kerran viikossa ja näin, että itsekin on ohjannut noita joogaohjaajia noihin lätkäpiireihin, että ne on kyllä oikeasti tosi hyviä kaikille meille kyllä, että tuommoinen venyttely ja joogailu. Vielä kun sä oot hengannut silleen niin kuin näissä lätkämeiningeissä tosi paljon sekä nuorempien että vanhempien kanssa, niin sitten jos mennään jollekin niin kuin... Hyvää teetä muuta, kiitos. Mikä tää oli? Valkoinen ja appelsiini? Valkoinen tee ja appelsiini. Avot. Se on tosi hyvä. Joo. Niin, jos puhutaan tällaisesta niin kuin... Se on tää tiki-ikäluokan sedistä. Mitä nyt tiki on? 5-5? Varmaan jotain sellaista. Ja se on pelannut niin kuin kasari, ysäri on ollut sen isoimmat. Niin jos sä vertaat niin kuin jotain niin kuin tikiä ja sen suhtautumista jääkiekkoon, ja sitten vaikka sanotaan joku Sebastian Aho tai vielä siitä junnumpi, niin minkälaista kehitystä sä ajattelisit, tai minkälaista muutosta jääkiekkokulttuurissa on tapahtunut siinä 30 vuodessa, mitä siihen mahtuu? Tai jopa 40? No onhan se ammattimaisempaa niin kuin urheilua siihen nähden, mitä se on ehkä ollut, että kaikki ruokailut tiedetään niistä paljon enemmän, treenimetodeista tiedetään enemmän. Sitä kautta niin kuin ne on paljon urheilullisempia nämä nykyään kuin esimerkiksi silloin, kun Esa pelasi NHL:ssä, niin onhan se ihan yö ja päivä tavallaan, miten niin kuin ollaan urheilijoita tänä päivänä, että kun silloin oltiin. Ja kaikki tietämys niin kuin myös henkisistä voimavaroista ja just puhutaan joogasta, niin kuin, että ei silloin ollut joogaa niin kuin välttämättä tehty, tiedätkö, että nykyään nämä, tämä sukupolvi se on ihan normaalia, että tehdään semmoista ja keskustellaan myöskin, ollaan niin kuin, sanotaan näin, että silloin oli vielä enemmän se gladiaattorimeininki todennäköisesti kuin nykyään, että nykyään voidaan keskustella, sä voit käydä jopa sanomassa sun valmentajalle, että hei, mulla on oikeasti vähän niin kuin masennuttaa tai vähän burnouttia, että on kotona vaikeaa tai en saa oikein unta ja näin, mutta ei silloin niin kuin tullut kysymykseenkään semmoiset asiat. Onkohan jengeissä psykologeja tai psykiatreja tai terapeutteja vielä? On siis urheilupsykologeja just on noissa joukkueissa, mutta niissäkin on niin kuin pari kertaa, missä itse on ollut joukkueessa, niin on ollut semmoinen, mutta sitten sä et ole, hän on jossain vaiheessa kuitenkin sit mennyt niin kuin sanomaan valmentajalle jotain,
mitä sä oot sanonut silleen, ja sitten se valmentaja niinku käyttää sitä sillä lailla, ottaa sen puheeksi, ja sehän menee, eihän se silleen voi mennä, että sehän ei toimi niin, että se on ollut hyvä ajatus niinku joukkueelta ottaa ne mukaan, mutta sitten siinä ollaan niinku tehty se niinku iso virhe, että se ei olekaan ollut luottamuksellista. Niin, että siinä ei vielä ymmärretty, miten se homma toimii. Niin, että se valmentaja on niinku luullut, että mä saan tuosta yhden työkalun lisää. Se ei ole nimenomaan, että sä saat, vaan se pelaaja saa työkalun, se onhan se pointti. Jos sä saisit valita, että sä olisit, sanotaan 4 vuotta tästä, saisit jonkun niin kuin ison menestyvän suomalaisen SM-liigajoukkueen joukkuehengestä vastaava apuvalmentaja, tai sit sä olisit yksi jääkiekkokierroksen virallisista TV-toimittajista, niin kumpi sä olisit? Kyllä mä varmaan olisin sit mieluummin, niin kuin jos miettii, valmentaja mä en ehkä haluaisi olla, enkä mä haluaisi olla mikään TV-kierroksen toimittaja. Mm. Mutta nosta jos pitäisi valita, niin kyllä mä haluaisin ehkä sitten antaa henkisesti jollekin jotain hyvää, mieluummin kuin kirjata jotain tuloksia vaan. Mm. Et ehdottomasti se olisi sitten se, että mä pystyn antaa jollekin jotain henkisesti ja se voisi paremmin. Onko sulla energiaa, tai niinku siis... Onko sulle jäänyt niiltä vuosilta jääkiekossa semmoisia keloja, että sä haluaisit johonkin niin kuin jääkiekon sisäiseen kulttuuriin jollakin tavalla vaikuttaa? Tai onko siellä jotain semmoista, mistä sä eritoten itse näet, että toi ei ole kiva, että niin kuin toi on vähän perseestä, että tossa olisi hyvä, kun opittaisi vähän paremmaksi? No ehkä mä eniten niin kuin mä oon niin kuin tykännyt noista mun junnuista, kenen kanssa mä saan kesäsin niin kuin pitää sen leiri, että niiden kanssa lasten kanssa jotenkin tosi kiva touhuta, että siinä on vaan sitä täyttä iloa ja jotenkin sitä tekemiseen. Ja se on niin, niin siistiä, että okei, vähän hankkinut siihen, tai Robert Roba, semmoisen mun virolaisen friendin kanssa, ketä pelaa tällä hetkellä vielä Jypistöllä Jyväskylässä, niin yhdessä ollaan tehty se leiri, ja silleen, että kun se on aika myöskin rankka niin laittaa se koko juttu kasaa ja niin pitää sitä kuitenkin 8-5 joka päivä niin sen viikon ajan, että se ei ole, ja sitten kuitenkin on omat juttunsa, duuninsa ja kaikki näin. Mutta sitten sen viikon jälkeen, kun se lapset tulee, että se halaa sua silleen, että vitsi siinä, että kiitos, tämä oli niinku mun kesän paras viikko. Mm. Eikä siellä ole tarkoitus opettaa ketään niinku luistelemaan sen paremmin tai laukomaan sen paremmin, vaan mä haluan, että se on niinku niillä hauskaa. Mm. Että ne pelaa sitä just siitä innostuneisuudesta ja niinku, että vitsi, tämä on kiva, täällä on erilaisista kulttuureista lapsia ja me voidaan tehdä täällä yhdessä tätä samaa lätkäjuttua, mikä on sika hauska leikki. Mm. Niin se on mun tavoite ja se on niinku niin siisti, kun ne tulee halaa sua, kun sä et, ne ei pyydä sulta tavallaan mitään muuta kuin läsnäoloa ja sitä, että sullakin on hauskaa. Mm-hmm. Ja sitten vaikka sä oot tehnyt ihan sikan sen eteen duunia, mutta aina sen viikon jälkeen sä oot silleen, fuck, ensi vuonna varmasti tehdään uusiksi. Niin kuin, vaikka sä oot sen viikon aikaväli silleen, et, kun en mä halua myöskään, että mä laitan mun nimen siihen, sitten mä menen vähän niin kuin puhaltelemaan pilliä silleen että niin kuin, sit mä haluan olla siinä 100% myös läsnä ja mukana. Sä oot käynyt siellä, siis sä aikaisemmin mainitsit, että sun äiti on ollut maahanmuuttaja, mutta sun siis suku on Eestistä. Joo, kyllä ihan. Sä oot käynyt pelaamassakin siellä joskus. Mä oon käynyt siellä joo pelaamassa, että mä menin viime vuonna sinne niin kuin maajoukkueen mukaan vähän pelaamaan ja et se oli hauskaa, että tavallaan on ollut Suomen nuorten maajoukkueen, sitten vielä lopetin vikalla kaudella, kun ennen kuin lopetin, niin pääsin pelaamaan vielä Tallinnassa Viron maajoukkueen niin kuin miesten mukana, oli silleen siistiä, että siellä oli sukulaisia vanhoja frendejä chiikaa ja tiedät, se ympyrä sulkeutui sillä lailla makeasti. Onko sulla säilynyt niin kuin yhteys Eestiin? Puhutko sä Viron? Puhun joo, se on mun äidinkieli, niin. Mutta totta kai nyt, siis kyllähän mä ajattelen tänä päivänä niin kuin suomeksi, että sillä lailla, että mä käyn joka kesä, mulla on Pärnus tuota kesäpaikka ja siellä mä käyn joka kesä ja mulla täti ja enot asuu edelleen siellä, mutta toki sitä suurimmaksi osaksi ystävät on niin kuin täällä Suomessa ja tämähän on kuitenkin mun niin kuin kotimaa ollut monta vuotta, et sikäli niin kuin. Mutta semmoisia pieniä juttuja aina väliltä, että se tulee ikävä. Et on kiva myös kuunnella sitä kieltä vaan ja laittaa joku radiokanava päälle tai kuunnella joku podcasti myös viron kielellä. Mm. Joo, ja se on niin kuin, meidän suhde Viro on kyllä viimeisen 15 vuoden aikana joutunut aikamoiseen tarkistukseen, kun Viro on tehnyt monia asioita niin kuin aika paljon meitä paremmin ja niin kuin noita yhteiskunnan niin kuin tietyllä tavalla järjestelmiä ja kaikkea, että mitäs pikkuveli riehuu, että siellä on aina ollut kuitenkin vähän semmoinen pikkuproidisuhtautuminen, mutta sitten joo, mä oon joidenkin niin kuin silleen
vähän niin kuin taide ja valokuva ja sellaisen kulttuurin kautta, niin kuin musajuttujen kautta tutustunut vähän niin kuin eestiläiseen kulttuuriin ja siellä oleviin tyyppeihin, niin se on ollut kyllä jotenkin palkitsevaa, tai siis silleen ehkä se on enemmän silmiä avaavaa, että aha, pitää niin kuin täytyy muistaa silmät, pitää silmät auki niin kuin ennakkoluulojensa kanssa, että asiat ei ole sitä, miltä niitä niin kuin kuvittelee olevan, että aina heti kun vähän raapasee pinnalta, niin löytyy niin kuin siistejä. Jep. Jotenkin kulttuurisia piirteitä ja ulottuvuuksia. Jos se toimittajana oleminen tai valmentajan oleminen ei välttämättä olisi se suoraan, mitä sä haluaisit, niin tiedätkö, tai onko sulla keloja siitä, mitä sä haluaisit tehdä nyt niin kuin lätkäuran jälkeen? Minkälaisiin paikkoihin sä haluaisit päätyä? Tällä hetkellä mä oon tosi tyytyväinen, missä mä oon sillä, että mä saan tehdä tuota TV-juttua ja nähdä vähän tarinoita, että se kulissien taakse ja kertoo niistä. Se on tosi hauskaa, että kyllä mä jonkun aikaa varmasti tuota TV-juttua ainakin tykkään tehdä. Nuorempana mä tykkäsin, niin kuin, kuuntelin tosi paljon radioa ja mua kiinnosti niin kuin radio ja musa. Musa tietenkin kiinnostaa muutenkin ja näin, mutta se on myös yksi semmoinen, mikä kiehtoo. Ja sitten ihan semmoinen niin kuin tuottaminen tavallaan, vaikka jotain urheilua tai jotain ihan muutakin. Et mua kiinnostaa sikan kaikki jutut, enkä mä. Ja sitten mua kiinnostaisi myöskin ehkä olla enemmän lasten kanssa. Mulla on ehkä joku unelma, mitä mä oon joskus kirjoittanut, että mä haluaisin, että tänne olisi niin kuin Helsinkiin. Saisi semmoisen kansainvälisen koulun, mä haluaisin niinku toteuttaa semmoisen tänne niinku just tosi nuorille lapsille, ala-asteikäisille. Ehkä lähdetään jostain, että puhutaan nyt iltapäiväkerhosta vaikka liikenteeseen, mutta mä muistan vain niitä aikoja itse, kun olin niinku semmoisissa iltapäiväkerhoissa, se olisi ollut niinku siisti, jos siellä olisi ollut eri kulttuurista enemmän jengiä. Vaikka mulla oli siis, kun mä olin korsossa, niin kaikki mamuthan laitettiin samalle luokalle ja kaikki mamut oli samassa iltapäiväkerhossa ja kaikki oli niinku, se oli ihan kivaa. Mutta sitten taas, että se voisi olla niinku, semmoisia paikkoja ei ole paljon mun mielestä, ja se voisi olla niinku siisti juttu. Toi on kiinnostavaa, että sä sanot mamu, kun just viime viikolla oli noi Hesarin ja Iltalehden perseilyt noista niinku silleen junnuja, jotka on asunut koko elämänsä Suomessa, niin sit vaivaudutaan ilmoittamaan nyt maahanmuuttajataustaiset nuoret, niin sitten niinku, vaan siinä kohtaa jotkut frendit oli silleen, että okei, että mä oon muuttanut tänne, että mun faija oli englantilainen, miksei musta puhuta maahanmuuttaja niinku nuorena, tai niinku se, että sä oot ton näköinen, niin, että sä et näytä siltä, miltä mamut näyttää uutisoinnissa, mutta että sähän oot elänyt ihan niin kuin tietyllä tavalla mamulifeä siellä korsossa. Sun mutsi on tullut, mitä sä sanoit, että sä oot ollut 4-vuotias, kun sä oot tullut Suomeen, niin ihan samalla lailla sä oot ollut mamu siinä kelkassa. Mm. Ja se, että sulle se on näyttäytynyt niin, mutta että se niin kuin, joo, toi on kiinnostavaa, että milloin me opitaan puhumaan näistä asioista niin kuin silleen kulttuurin, että kuinka kauan jengen pitää olla täällä ja kokea itsensä suomalaiseksi, että me lakataan puhumasta niistä niin kuin jonain. Niin. Kuin niin. No ehkä tuohon itsellä on silleen, että kyllähän sen huomasi silleen, että on muualta ja näin, mutta huomasi myös sen sitten, että tavallaan kelpasi sitten salonkikelpoiseksi suomalaiseksi, kun oli tavallaan saavuttanut jotain jollain tasolla. Joo, että joo, se joo. Oli niinku hauska vaan huomata, että come on, että oikeasti, että ei, en mä tarvii tota niinku, että mulla on ihan fine olla näin, ketä mä oon. Niin. Mutta sitten tavallaan, kun sä saat niinku me, no kyllähän se menee jokaisessa yhteiskunnassa valitettavasti edelleen sillä, että sitten kun sä saat jonkun menestyksen, mikä se yhteiskunnassa, mitä ikinä se tarkoittaakaan, niin sit sä oot meidän mies. No niin, sit sä oot suomalainen tosi niin nopeasti. Mut niin, se on ihan sama feikkaa kuin kaikissa muissakin maissa. Niin on, että kyllä nämä on niinku asioita, joita varmaan opetellaan niinku niin yksitahtisesti joka paikassa. Mut joo, niinku, että sun meininkihän jääkiekkoilijana on ollut sitten vähän erilainen, tai sä oot niinku ehkä jotenkin rikkonut just sitä jääkiekkoilijakaavaa, kun sä lähit tohon niinku JVG-kelkkaan ja toi niinku viihdemaailma juttu, että se niin kuin, kyllähän jääkiekkoilijat on aina jotenkin niin kuin hengannut pop-tähtien kanssa ja niin kuin oltu samassa teatterivipissä, mutta sitten se rupesi pyöriin niin kuin sit siellä toisella puolella myös. Miten siihen suhtauduttiin? No olihan se aluksi vähän kyseenalaistettiin, että onko se niin kuin keskityt treenaamiseen vai oot se niin kuin keikoilla kesäisin, tiedätkö paljon ja että miten sun niin kuin, miten sä oikein sit yhdistät tänne ja näin, ja en mä siellä keikoilla sen enempää käynyt kuin aika, tai silleen, että niin määränsä enempää, että totta kai mua kiinnosti treenaaminen ja tälleen, mutta totta kai siinä oli ennakkoluuloja, koska ei semmoista ollut kukaan aikaisemmin tehnyt. Ja mä ymmärrän senkin, että siihen tulee niinku tiettyä, koska mä oon kuitenkin jonkun palkkaama ja näin, että sit se haluaa huolehtia siitä, mutta mulle se oli vaan ihan maailman mahtavinta aikaa tietenkin, ja on edelleenkin, että mä pääsin, niinku, pääsin, no nyt en enää pelaa, mutta pääsen vielä tuonne lavoillekin JVG-messissä, mikä on ihan sika makea taino. Jere ja Ville oli sun frendei, ja sitten niinku jostain tuli se, että pitäisikö sun tulla räppää johonkin biisiin tyyppinen asia. Joo, se lähti oikeastaan siitä, että me oltiin mun mielestä mun luon Länsi-Pasilas ottaa
pelaamassa PlayStation ja otettiin muutama hiiva, sitten ne hiivat loppu ja mä menin hakemaan Alepasta lisää bishejä ja sitten sillä aikaa mun mielestä Ville oli ollut DJ:n siinä mun koneella ja sitten jostain syystä siinä oli jotain kotitekosta, se oli laittanut päälle jotain ja sitten me oltiin vaan silleen, kun oli tää pieni häisläppä, niin että pitäisikö sitten tulla tuohon niinku fiittaan ja kun ne oli niinku aikaisemminkin oli ollut niinku videolla pyörimässä ja muutenkin niitä keikoja, oli tosi kiinnostunut musasta jo pienestä asti ja räpistä tälleen, niin sitten se oltiin vaan, että joo, että miksei, että on niin hauska läppää, että duunataan. Ja sitten se, niinku, sit se räjähti se niinku häissä biisi ja olihan se, sit me voitettiin vielä Suomen mestaruus IFK:n kanssa ja sitten tuli Leijonien maailman mestaruus siihen ja sitten se oli vähän niin kuin häissä oli se koko anthemi siinä keväällä jo ja sitten kesällä siihen niinku havahduttiin, että sitten mä olin jossain radiolähetyksessä, siinä on joku vuoden kesähitti äänestö, joku poju on siinä vieressä, sitten se silleen, no kun pitäisi nyt voittaa kesähitin, sitten mä olin silleen, että ihan sama bulletti, että se niin kuin, että äijät tärisee siihen, tai tärisee, kun totta kai se oli niiden molempia ammattia. Mm. Mutta itse oli vaan silleen, että no, että katsellaan, että ihan sama itse. Kuinka monta liveä sä oot vetänyt siitä? Ai siitä lähtien. Tai niin kuin, kuinka monta kertaa sä veikkaat, että sä oot räpännyt sun häissä verseen? On niitä. Onhan varmaan, siis mitä siitä on kuitenkin jo 10 vuotta kohta 2011? Aikaa. Niin. On siis satoja. Kyllähän niin kuin aina joka kesä myöskin tietää sen, että no voi veikkaa, että Jare ja Villekin tietää, että aina kun oot jossain frendi häis, niin jossain vaiheessa mikki vaan tuodaan sun eteen, niin kuin, että se silleen ei ole todellakaan tulossa. Mikä on iso yleisö, missä sä oot räpännyt sen? Varmaan se on se, se Kauppatorilla silloin 2011. Niin just aivan. Noi Leijonat voitti maailmanmestaruun, niin olisikohan se iso varmaan, että silloin oli kyllä jengi. Mutta sitten on ollut myös jotain festareita. Joo, isoja. Ja ruissithan on noin jo varmaan ollut isoja ja jotain, mitä kaikki noita festareita onkaan käyty sitten kiertämässä. Hauska, että se on just tämmöinen niin länsipasilla niin huonevitsi, että joo. Pitäisikö tehdä tällainen sitten siitä suora leikkaus jonnekin provinssiin. Ja, niin ja siis sairaita juttuja, just päässyt tietysti pelaamaan Olympiastadionin lätkää. Niinku täydelle stadikalle sitten on päässyt niinku JVG mukaan sinne keikalle ja et niinku yksikin keissi oli, että mulla oli peli Helsingin jäähallissa lauantaina, täyshalli siellä, tein maalisia pelissä, äkkiä kamat pois, jäähallissa jota kenttäsäätiön työntekijä Sarkkiselle isosti terkkui, niin ottaa mut se bemari kyytiin, ajaa suoraan täyttä häkeä Hartwall-areenalle. Mä tiedän, että se juoksi nopeasti sinne monitorit päähän ja sitten lavalle vetää häissä, siellä on Hartwall-areena täynnä. Niin mä toin ihan kipeät silleen, niin kuin hienoja juttuja päässyt kokemaan. Oot sä vaistunut vielä sitä, okei, toi, niin kuin toi varmaan tulee nyt häissä vedettyä vielä muutaman kerran enemmän, mutta onks tosta lifeista irtiopettelu joku, joka mietityttää sua? Että yhtäkkiä sulle ei olekaan enää silleen niin kuin normaali asia, että 5000 ihmistä kannustaa sua huutaen, kun sä teet jotain, mikä on sun duuni. Ei, päinvastoin jotenkin se on helpottavaa. Ei se niin kuin mitenkään paineistanut mua, mutta tietysti mä aloin niin kuin monen jossain kohtaan mä aloin myös miettiä, miksi ihmeessä niin kuin, tietysti noi on täällä katsomassa ja tiedätkö, tällaisia kelloja tuli. Että mä oon kyllä ihan sillä lailla fine, että mun ei tarvi niinku olla se juhlittava tai sitten haukuttava sankari siellä, tai antisankari. Toi mitä sanoit, on yksi asia, jota mä oon vähän niinku ihmetellyt tai niinku yrittänyt kuulostella myös niinku ei ehkä jääkiekon, vaan yleisesti ammattiurheilun sisältä, että kuinka usein ammattiurheilijoilla tulee se olo, että hetkinen, että onko tässä mitään järkeä, että me nyt niinku luistellaan tuon tuommoisen kumilimpun perässä, ja tässä on niinku tällainen vitun show ympärillä. Siis arvostan suuresti kaikkia tietenkin kannattaja faneja niinku oikeasti, ja on itsekin fani, ja käyn itsekin chiinaamassa asioita luulen, ihan samalla tavalla. Niinku sisäistetään se, että tämä ei ole yksioikoista keskustelua. Kyllä, mutta siis joo, en tiedä tuleeko kauhean monilla muilla, että olen jutellut myös mun friendien kanssa, jotka on pelaaja, niin eihän ne niinku mieti tuollaisia juttuja, että itse on tullut mietittyä kyllä tuollaisia, varsinkin viimeisen vuoden. Luuletko, että toi asia voi myös niin kuin tulevina vuosina viedä sua vähän kauemmas lätkästä? Niin, ainakin eri kulmalle tietenkin, että en mä tiedä kauemmas, että kun en mä enää tule olemaan siinä tavallaan spotlightissa siinä hommassa. Sä et tuolla spotlightissa, mutta nythän sulla on duuni, joka vie sua kuitenkin siihen laitaville. Jep. Mut en mä niinku näe, että se niinku haittaa
millään tavalla. Että musta se on vaan jotenkin hauskempi katsoa sitä tältä puolelta nyt. Niin kuin, että ehkä ymmärtää myös sen, miksi niin kuin, niistä tehdään ja mitkä on kiinnostavia tarinoita ja mitä voisi tehdä sillä just eri tavalla. Että sinne ehkä voisi miettiä jo se pelaaja eri tavalla, että sen ei tarvitsisi miettiä sitä tuolla tavalla. Että se innostuisi silti ja tajuisi, että se on kuitenkin vaan leikki. Oletko tajunnut vielä tai löytänyt sellaisia asioita, että mitä sä nyt sallit itsellesi tai mistä sä osaat innostua tai mistä sä osaat haaveilla tai muuta, mitä niin jääkiekkoilija Simliiviike ei olisi kokenut itselleen oikeudeksi? No ihan vaikka tiedät, että se nukkuu vähän pidempään kuin kiinnostaa. Mutta oma siis, tiedät, voi vaan nauttia joskus. Tai niin kuin esimerkiksi me oltiin tuossa mun kihlatunkaan mökillä niin kuin viikko sitten ja oltiin niin kuin marraskuussa mökillä siis, joka ei olisi missään nimessä ollut mahdollista silloin, kun pelasin. Niin mä olin silleen, pilkoin puita siellä, hakkasin, että se kirve oli se, että perkele on kiva olla, että se vaan marraskuussa 3 päivää mökillä. Sitten se on silleen, että häh? Mä olin, niin, että tiedät, sitten en mua ikin ollut. Niin. Niin kuin tässä vaiheessa vuotta, niin kuin, että mulla on niin kuin kuitenkin, sit mä voin tehdä asioita ja olla viikonloppuisin kotona ja tiedät, se vaan katsoo telkkaria tai ihan sama mitä, käydä patikoimassa, tiedät sä, ja että mulla ei ole silleen niinku sitä tätä päällä se 9 kuukautta ja voi niinku rennommin. Niin, noita tolleen varmaan niinku havahtumisia alkaa joo. tulla aika paljon, että hetkinen, että mä en ole ikinä ennen tehnyt tätä tähän aikaan vuodesta tyyppisiä asioita. Että sun elämä on kuitenkin ollut aika käsikirjoitettua. On, sitähän se on. Ja vuodet on niinku seurannut samankaltaisena toisiaan. Kyllä, ja sitten toki sit on niinku aina off-season, milloin sä voit vähän tehdä asioita, mutta silti sulla on koko ajan tuolla takaraivossa, sä mietit, että vitsi, että pitää treenata, että on kuitenkin se rytmi ja pitää syödä ja pitää huoltaa kroppaa. Ja että se on niin ympäri vuoden, ympäri vuorokautista duunia myöskin. No entä sitten henkisellä puolella tai sellaisella, onko se niin kuin jääkiekkoilijan jotenkin just sellainen, tällainen jääkiekkoilijan pitää olla tai tällainen jääkiekkoilija on, niin löydät sä siitä, kun sä et enää ole samalla lailla jääkiekkoilija, löydät sä itsellesi niin kuin silleen vapauksia niin kuin silleen ihan siiminä, niin kuin jäbänä, että mä voin niin aivan totta, että mä voin tehdä tälleen. No kyllä niitä siis tulee todellakin semmoisia, ne on siisti havaita, mutta niiden sisäistämisessä menee kyllä aikaa, mä huomaan, että ei ole vaikka, ei, mulla on edelleen semmoinen niinku, että mun on pakko päästä vähän urheilemaan. Ei tietenkään niin kovaa mun ei tarvitse enää, tai en teekään niin kovia harjoitteita tai mitä semmoista, mutta päästä vaikka lenkille, että mulla niinku lähtee jotenkin, mun kroppa lähtee, aivot lähtee käyntiin niinku sillä, että mulle tulee jotenkin semmoinen nihkeä ja vähän semmoinen bygivä jotenkin olo, jos mä en pääse niinku urheilemaan. Että se on kyllä jäänyt, ja koska sehän on mulle, mun pitäisi vaan sanoa itselleni, että se on ihan fine, että sä et urheile tänään vaikka, mutta tiedätkö, kun se on niin sisäistetty tuohon systeemiin, niin siitä on vaikea. Kuinka niin kuin monta prosenttia niin kuin sille liikuntamäärästä sä suoritat nyt, kun kukaan ei vaadi sitä aikaisemmin, kun se oli osa sun duunia? Jos aikaisemmin liikut 10 tuntia, niin monta tuntia sä liikut nyt? Jos mä liikun aikaisemmin, kyllä mä varmaan joku 7, liikun nyt 8. Wow. Mutta en silleen noin tehokkaalla tavalla. Se on enemmänkin silleen, että mä käyn 45 minuutin lenkin silleen, että mä pystyn niinku puhumaan vaikka en silleen, että mulla on niinku kielivyöhällä. Plus, että niinku nykyään tulee enemmän sosiaalista urheilua myös tehtyä, että käyty pelaamassa jotain lajeja yhdessä friendien kanssa. Voi olla jopa enemmän sitä 10 tennistä ja paadelia. Niin, esimerkiksi tiedät sä tai sulkapalloa ja just kiipeilemässä käynyt pelaa beachvolleita ja niinku tiedät sille, missä pystyy. Tai ennen kuin se, kun tavallaan urheili ammatikseen, niin sehän oli ihan sika kiva silti käydä urheilemaan friendien kanssa, mutta sitten kuitenkin sä jouduit miettimään se, että milloin se menee vähän niin kuin yli, että sun pitää palautua niin kuitenkin. Niin, aivan. Että ei pystynyt, vaikka sunnuntaina olisi tehnyt mieli lähteä pelaamaan joku sulkapallomatsi, mutta sitten sä tiedät, kun säkin haluat pelaa tosissaan, niin sitten se menee monesti yli ja sitten sä et ole palautunut niin kuin seuraavaan viikkoon. Ja siksi mieluummin lähti vaan lauantain märälle ja oli sunnuntain darrassa. Toi on muuten yksi asia myös, että kun tuosta jääkiekkoilijasta tuli vähän niin kuin sellainen pyhä eläin, niin kuin kaiken kansallisylpeytemme silleen kruudun jalokyviä kaikkeen, niin sitten se rupesi jossain vaiheessa vähän valikoitumaan, että mitä tarinoita kerrotaan ja mitä ei. Ja sitten, että, niin kuin, että se jääkiekkoilija on se niin kuin semmoinen saatana eloveena poika siitä niin kuin muropaketin kyljestä, semmoinen niin kuin urheilullinen isänmaan toivo ja toimii juuri niin kuin me toivomme. Niin sitten, jos mä laitan silleen, alla laittaa sormia, sä voit sanoa stop sitten, kun riittää, että kuinka monta kertaa sä olet elämäsi aikana nähnyt, kun jääkiekon maailmanmestari käyttää kokaiinia.
Ai on mä? Niin, koko elämäsi aikana. En mä tiedä. Siihen ei tarvi vastata, mutta et niinku, et just se ajatus, että kuinka yksioikoisesti meille on niinku jääkiekkoilijat niin esitetty kuvana. Niin. Et se on ollut kuitenkin vähän lehdistöllekin semmoinen, että nämä on, niinku ne, meidän kulta, niinku, et nämä on ne meidän julistajat. Kyllä, kyllä. Et niinku, et me myydään se tietty kuva ja sitten tälleen ja sitten ne, mitkä ei osu siihen kuvaan. Niin sitten ei. Ja se, niinku, miksi se on, kun se tekee vaan niin kuin välillä tarinoissa silleen epäinhimillisiä, että me luodaan semmoisia myyttisiä hahmoja, että se olisi vähän niin kuin reilumpaa kaikille, että jos me niin kuin jollakin tavalla nähtäisi sitä niin kuin variaatiota siitä. No kyllä, kyllä, mutta sitten se myös, että ne, ketä lukee niitä juttuja ja niin kuin uskoo, niin sitten niin se, se voidaan miettiä niin kuin sitäkin puolta tiedä, että, se, että, silleen, että kuka ei ole täydellistä ihmistä olemassa, on sitten urheilija tai taiteilija tai ihan vaikka kasvattaja tai opettaja, niin ei ole kukaan ole täydellinen. Hmm. Ei edes kirkollisherrat taida olla täysin. Tuossa näkyy kirkko ja se kirkkoherra on tuttu jäpä. Niin, en mä tiedä, ei, ehkä kukaan ei onnistu. Kuka on sun mielestä paras jääkiekkoilija kautta historia? Kautta historia? Varmaan se on kyllä Wayne Gretzky. Se on kuitenkin. Mulla se on ollut kyllä ehkä aina sama. Kyllä se on, täytyy olla hän. Mun suosikkimeemi on se, jossa sanotaan, että niinku maailmanennätys eniten pisteet niin kuin NHL-veljäksillä. Mm. Sitten siinä on Wayne ja Brett Gretzky. Brett Gretzkyllä on 4 pojoa ja Wayneillä joku 2800. Jep. Jep. Mikä teki siitä poikkeuksellisen? No se sen pelisilmä, syöttäminen, kokonaisvaltainen, miten paljon se oli edellä silloin, niin kun näki sitä peliä. Mm. Se vaan teki siitä niin kuin ylivoimassa, että se osasi peliä lukee ihan next level verrattu muihin. Mitä on nyt vielä jälkikäteen vielä niinku kattonut jotain sen niinku haastattelua, että miten se niinku kertoo, että miten se ajatteli pelistä, niin se on kyllä ollut ihan jäätävän luova ajan siihen aikaan. Niin, eikö Wayne Gretzkyssä on vähän kuitenkin ollut se, että se on ollut enemmän luova kuin atleettinen? Totta kai sun täytyy olla hyvä urheilija, että sä pystyt tollaiseen, mutta se oli niinku silleen luova ja skarppi jäämä vielä enemmän. Se oli nimenomaan sitä, ja sehän oli pieni kokoinen pitkä aikaa, ja niin kuin, että sillä ei ollut mitään hänessä huippuominaisuutta mukamassa, mutta sillä oli älytön tietokone tuossa, mikä kävi askeleen edellä koko ajan muita. Ja se on niin kuin mielenkiintoinen, että miten se niin kuin just puhui sen puolesta, että kun hän pelasi niin monia muitakin lajeja, että se pallosilmä, pelisilmä niin kuin tuli sitä kautta. Ja että se niin kuin ei ollut missään niin kuin ominaisuuksiltaan maailman paras, mutta täältä päästä oli. Ja henkiset ominaisuudet myös, mitkä oli silleen, että niin, mitkä on niin oikeasti silleen tekee ison eron. Gretzky on yksi harvoja urheilija elämänkertoja, mitä mä oon lukenut. Mutta siitä kyllä tuli myös aina niinku sellainen niinku fiilis tyyppinä, että se pelasi jotenkin niinku omalla jotenkin hyvällä meiningillä. Kyllä. Se oli niinku, niinku silleen, seisoo omilla jaloillaan. Joo, ehdottomasti. Että se ei niinku mennyt siihen muottiin. Kuka on sun suosikki Suomi-pelaaja kautta aikoin? Kuka mulla olisi suosikki? Kyllä Esa on mulle ollut semmoinen tikkainen, kyllä semmoinen suosikki. Ja totta kai Teemu ja Jarikin on niinku semmoisia ja onhan niitä jotenkin monia. Sitten muistan Miikka Kiprusov jäi mulle mieleen, kun mä olin joskus jollain Ahvenanmaan leirillä junnuna ja sitten se oli jotenkin tosi semmoinen reteä ja ei kauhean niinku puhelias, mutta sitten se heitti jotain one-linereita ja mä olin silleen, vitsi toi kova äijä. Ja sitten sen jälkeen jäänyt semmoinen tietty fanitus sen hänen suhteen ja sitten se pelasi tietenkin hieno ura vielä sen jälkeen pitkään. Mut silloin se oli vähän niinku nouseva kyky, kun mä olin siellä pikkupoikana Ahvenanmaalla niin, jollain lätkäleirillä kesällä. Et silloinkin muistan itse, kun nyt on järjestää tuommoista leiriä, niin miten, niin kuin itse muistan edelleen 32-vuotiaan tuommoisen pienen hetken, kun se on näyttänyt mulle jonkun tietysti korttitempun tai joku tuommoisen pienen jutun, muistan edelleen sen, niin miten siisti se on sitten niinku tavallaan taju, että mitäköhän ne omat sen niin kiekkokoulun junnut, että et aina oot vaan läsnä, niin sitten se jotenkin kantaa. Joo, ne on niin kuin hyviä muistutuksia, mitä tahansa tekee itse, mutta et muistaa niin kuin saada kiinni joskus siitä, että hei, mä oon ollut joskus toisella puolella pöytää ottamassa tätä vastaan. Just niin kuin omassa esimerkiksi vaikka just se, että joku lähettää mulle tästä, että kiitti kun teet. Just näin. Ja sit mä oon silleen, että mä oon lähettänyt radiotoimittajalle viestin, että kiitti kun teet. Mm. Että nyt mun pitää muistaa, että tässä niin kuin täyttyy tää. Jep. Ketä susta nuoremmista suomalaisista tyypeistä sulla on tullut semmoinen fiilis, että nyt on hyvä meno pelata lätkää, että ketä on niin kuin silleen, missä sä näet sellaista niin kuin siistiä meininkiä? No niitä on nyt aika sika moni, mutta kyllä mun mä tykkään niin kuin Sebastian Aho, se on niin kuin magea, se sen tyyli ja se pystyy niin kuin, se on jotenkin tyylikäs äijä, mutta sitten
Roope Hintz on myös yksi toinen semmoinen niin nuori, ja mä itse sain pelata sen kanssa IFK:ssa samaan aikaan, niin istuttiin vierekkäin kopissa. Niin siinä on jotain semmoista uutta ja semmoista vanhaa, niin kuin old time rock and roll tiettyä asennetta, että se on semmoinen niin kuin rockstar-tyyppinen myöskin karakteri, että mä tykkään siitäkin tosi paljon, mutta tosi paljon niin kuin hienoja uusia niin kuin huippupelaajia, eikä pelkästään vaan, että ne on NHL, vaan ne on silleen niin kuin huippu, maailman huippupelaajia. Toi on niin kuin makea nähdä, että niitä tulee paljon. Onko Suomi vielä suhteessa niin kuin maailmanlaajuisen jääkiekkoon ja NHL, onko Suomen niin kuin kurssit pysynyt about samoissa? Joo, onhan nyt menestystä tullut varsinkin nuorissa, niin kuin alle 20- ja 18-vuotiaissa niin kuin maailmanmestaruuksia mitalleita. Lähteekö meiltä yhtä paljon junnuja NHL, kun meiltä on lähtenyt aikaisemmin? No jopa enemmänkin se lähtee. Okay. Että sitten, nyt on niin kuin tosi hyvä buugi sen suhteen. Paljon meillä on NHL-pelaajia suunnilleen? En mä edes muista. 40? Varmasti ehkä ylikin sen nyt taitaa olla mun mielestä. Okei. Okay. Kai mun pitäisi tietää näin, mutta mä en ole niin kuin taas, vaikka mä teen tätä niin kuin myös nyt lätkää näin, niin en mä ole ikinä ollut semmoinen mikään niin kuin tilasto. Joo. Että mä katsoisin aina teksti TV:stä 235, että se auki joka aamu, että ei mua niin kuin se kiinnostanut ikinä. Tai mä oon mieluummin chiikannut jotain niin kuin mageita keikkaa, kun mä oon chiikannut jotain NHL-maaleja. Toki niitäkin, mutta mä oon niin kuin enemmän fiilistellyt niin kuin jotain muita juttuja tai jotain taidenäyttelyä tai mitä ikinä, mutta mä en ole niin kuin seurannut sitä niin kuin silleen fanaattisesti ikinä. Onko se hyvä vai huono, en tiedä, mutta ainakin pystyn niin kuin näkemään maailmaa jotenkin isommin kuin en ole ollut ehkä pelkästään siinä. Musta tuntuu, että se on aina hyvä, kun joku tekee jotain edes vähän eri lailla kuin mitä keskimäärin tehdään, niin sitten seuraa aina niin kuin hyviä asioita. Et jos on jääkiekkoilija, joka katsoo taideasioita, niin se ei voi olla huono asia. En tiedä. Ainakin mä oon tykännyt siitä. Ja niin kuin en osaisi tai en haluaisi elää mitenkään muuten, että voisi pakko tietysti kuitenkin sit vielä himaskin katsoa sitä. Niin kuin. Ja voi olla, että joku nauttiikin sitä, eikä siinä ole mitään pahaa myöskään siinä. Toi on vielä toi sun polku niin kuin silleen. Että kun sulla on ollut toi viihdegeimi ja toi, ja sitten sä oot ollut jääkiekkoja, mutta sä et ole ollut koskaan, niin kuin, sä oot ollut silleen liikajäpä, että sä et ole ollut niin kuin silleen maajoukkueen julkis. Niin onko sun, kuinka paljon sua nyitää hihasta, tai kuinka paljon sua tunnistetaan kaupungilla, tai minkälainen sun niin kuin silleen julkisuussuhde tuolla kaupungilla on? No kyllä mua sillä lailla tunnistetaan, että toki se on tullut sitten just sen viihteen kautta, ja tavallaan onhan mä niin kuin brändännyt itseni myös tavallaan, tehnyt senkin kanssa töitä, että niin kuin tajunnut myös sen game, että mä olin kuitenkin ihan ekoja liäkekkoilla, että kuka ylipäätänsä niin kuin oli sosiaalisessa mediassa sillä vähän enemmän kuin pelkkä kypärä päässä, tiedät sä, niin kuin tein sitäkin, koska mä dikkasin siitä ja tavallaan mä pystyin keskustelemaan, mulla aina oli tärkeät niin kuin mun fanit ja mä tajusin niin kuin heti, että ne kuitenkin antaa mulle mahdollisuuden tehdä tätä ammatikseen myös, että niin kuin on kyllä koittanut aina jäädä juttelemaan ja keskustelemaan asioista silleen, että niinku vastata viesteihin. Ja, että se oli niinku ihan sillain, mutta tunnetaan sitä kautta, eikä niinkään just vaikka maajoukkueen kautta tai NHL kautta, koska mä en ole siellä pelannut. Mutta kyllä tuolla kaupungilla sillä ei tulla heittää jotain edelleen läppää, että hyvää hokinaittia tai teet se tällaisia juttuja. Että ei se mua ikinä silleen mitenkään haitannut millään tasolla, mutta joskus on kiva vaan olla vaikka tuolla ihan erämökillä puhelimet kiinni ja ihan vaan siiminä. Ja, mutta se kuuluu myös tähän ammattiin, että jos sitä ei oikein voi tehdä. Mutta toikin on varmaan ulottuvuus, joka alkaa tulla huippu-urheiluun enemmän ja enemmän. Että sitten jos on vaikka sanotaan jollakin HIFKillä on kaksi junnua harkinnassa, että kumman ottaa ja toisella on sanotaan 9000 Instagram-seuraajaa ja toisella on 500, niin sillä voi alkaa olla merkitystä noissa asioissa. Kyllä, ehdottomasti, että että kyllä mä sen niin kuin ihan faktana, että mä tiedän myös, että mun niin kuin oma liksa on ollut jossain joukkueessa isompi ihan vaan sen takia, koska mulla on ollut myös muuta arvoa. Niin aivan. Kun että mulla on ollut pelkästään se, niin kuin, mitä mä oon pystynyt jäällä antaa, mutta mä oon myöskin hinnoitellut itteni eri tavalla siihen joukkueeseen sisään. Että fakta on se, että tänne tulee jonkun tietyn verran enemmän ihmisiä, teillä tulee myynti kasvamaan fanituotteissa ihan vaan sen takia, kun mä oon tässä joukkueessa. Teidän kiinnostus median suhteen kasvaa, mutta se maksaa myös. Niin, eli fakta on se, että tässä kaupungissa on vain yksi seriffi. Se on mä. Yes. Hei, onko sinulla jotain, mitä sä haluat sanoa maailmalle? Rakkautta ja rakastakaa toisenne ja kaikkea
lähimmäisiä ja ylipäätänsä elämä on saatana siistiä, vaikka onkin marraskuu. Vaikka onkin marraskuu, elämä on saatana siistiä. Kiitos siinä, että tulit. Ja kaikkea hyvää lätkän jälkeiselle uralle. Jään kiinnostuksella seuraamaan, mitä kaikkea keksit touhuta. Hei, kiitos, että mä sain kuulla ja äijällä on hyvä meininki. Mä oon kuunnellut ja kuunnelkaa. Ai niin, tää piti sanoa vielä alkuun. Tää oli yksi hämmentävimmistä kuluttajapalautteista, mitä mulla on tullut, että mä oon kesällä ulkona bileisiä ja jäpä tulee sanomaan, että ei mä oon kuunnellut sun ohjelmaa, hyvä meininki. Sitten mä olin silleen, wow, tätä mä en osannut ennakoida. Tosi siistiä. Hei, kiitos. Kiitos itsellesi. Moi.